Mä luulen, että se on todennäköisesti vain mediaposeeraamista. Mun nyt kello on yli 6. Mä katson, onko Daniela livessä. Daniela on livessä. Mä odotan ihan pikkuhetken ja laitan sille kohta pyynnön. Näyttää siltä, että se on just hypännyt liveen. Propagandaa lienee sekin, että juutalaisvaltiota piirittää arabivaltio. Tutustu aiheeseen, mitä sanoo Pasi Kalliokoski. Juutalaisvaltiota ei piiritä arabivaltiot. Israel istutettiin keskelle arabien kansakuntia. Että se oli brittien toiveesta, vaatimuksesta asettaa Israel sinne luvattuun maahan, ajaa satoja tuhansia palestinalaisia pois kodistaan. Pitäisikö meidän sanoa, että meitä piirittää Ruotsi ja Venäjä jatkuvasti? Ruotsi, Venäjä ja Viro piirittää meitä. Milloin viimeksi Israel on sotinut arabivaltioiden kanssa ja mitäs niissä on käynyt? Mitäs tosiasia se, että Lähi-idässä Israelilla on niin kuin ehdottomasti suurin armeijakapasiteetti? Israelin Iron Dome, joka on Jenkkien kustantama ja Jenkkien ylläpitämä, ampuu 90% kaikista ohjuksista alas. Että eikä Israelilla ole kaikki ihan hyvin. Ei niin kuin tarvitse yrittää trollaa sitä, että Israel elää tässä jonain vitun uhrina. Sitä Israel ei ole. Israel todellakaan uhri. Se on sotarikoksiin jatkuvasti tehtäilevä valtio. YK on sanonut vuosikymmeniä, että Israelin Palestinan kohtelu on kansainvälistä lakia vastaan. Vuosikymmeniä YK on tuominnut Israelin laajentumisen ja palestinalaisten kohtauksen. Ja te olette täällä sanomassa, että oikeasti Israel on vaan tosi suuressa ahdingossa. Sille ei ole. Israel on kaikki hyvin. Kiinalaisella rahaa, se on totta. Piti on onnellinen tästä tilanteesta. Mitä? Putin on onnellinen tästä tilanteesta ja näistä pöllöistä. Fakta on se, että esim. Muskonsa jättäneellä homolla on paremmat olot Israelissa kuin Palestinassa. Mitä vittua sitten? Pitäisikö meidän sun mielestä ydinpommittaa kaikki maat, jossa homous on laitonta? Onko se sun ratkaisu? Me ei kannata homojen oikeuksia. Pitäisikö meidän ampua kaikki persotkin? Okei, mä en sanonut tota. Oh no, cancelled. Te tosissaan niinku aiotte unohtaa sen, että me puhutaan valtioista, joiden kehityskaari on ollut hyvin erilainen. Ja etenkin jos me puhutaan Palestiinasta, jolla ei, Palestiina ei edes ole oma valtionsa. Se elää Israelin alaisuudessa. Toimii semmoisella tavalla, mitä Israel kykenee, mitä Israelille tarjoaa. Ja tällä hetkellä mitä tarjotaan? No ei enää mitään. Sen takia, koska terroristijärjestö hyökkäsi Israeliin, niin Israelin vastaus on rankasta sen takia palestinalaisia siviilejä. Et niin. Kyllä israelilaiset ovat silti uhreja. Minkä vitun uhreja ne on? Onko kaikki hyvin, että 200 vauvaa ollaan tapettu? 200 vauvaa ollaan tapettu on aivan järkyttävä ihmisoikeusongelma. On aivan järkyttävä terroriteko tappaa 200 vauvaa. Mutta sanotteko se tosiaan, että Jenkeillä on asiat huonosti sen takia, koska 9/11 tapahtui kerran? 9/11 tapahtui kerran ja tuhansia ihmisiä kuoli. Ja te olette silleen, että oh no, Jenkki parat. Ei, koska me kaikki ymmärretään kontekstissa. Yksi tämmöinen järkyttävä iso väkivaltainen teko on perseestä. Hamas haluaa tappaa juutalaisia, kuten ollaan tässä monta kertaa todettu. Hamas haluaa tappaa juutalaisia. On ne lapsia tai ei, haluaa tappaa. Se johtuu siitä, että ne on ääri-islamistinen terroristijärjestö. Palestiinalaiset ei ole siihen syyllisiä. Ja Israelille ei ole hätää. Ammuttaisiin kaikki vasemmistolaiset niskalaukauksella. No miksei? Kumpaa tuet, Israel vai Palestiina? Palestiina edelleen. Olet radikalisoitunut ja selkeästi aivopesty. Joo, kieltämättä. Se kyllä paljastuu musta tosi helposti, että mä olen radikalisoitunut ja aivopesty. Taisi kaikki vasemmistolaiset ampua niskalaukauksella. Jep, olisi ihanaa. Mm-hmm. Kyllä. Nyt mä laitan sille
Danielalle pyynnön. Nyt chatissa roikkuvat moderaattorit, pitäkää chatti kohtuullisen puhtaana. Laitan kutsun. Au! No, hello. Hei. Hei. Sori, meillä oli täällä villikeskustelu meneillään. Niin vähän villi. Mikä on villikeskustelu? No se on tämä ihan ikuinen Israel-Palestiina-keskustelu, mitä me käydään. No mut, mitäs sinne? No hei, kuule, hyvää kansallista epäonnistumisen päivää. Ai niin joo, totta. Hyvä, ettei sattu samalle viikolle tämän mielenterveyspäivän kanssa. Äläpä. Joo. Nyt kun aloitettiin tästä epäonnistumisesta, niin kuule, milloin sä oot viimeksi epäonnistunut? Ai kauheata. Viimeksi sulla on kysymyksiä, nyt mulla on kysymyksiä, ja mä haluan tietää, milloin sä oot viimeksi epäonnistunut. Milloin mä oon viimeksi epäonnistunut? Toi on hyvä ja laaja kysymys. En mä tiedä. Mä oon niin jolo ihminen, mä en laske varmaan epäonnistumiseksi. Ehkä mä voin sanoa, että mä epäonnistuin, kun mä olin kirjoittanut 2-3 kuukautta sitten yhtä kirjaa varmaan kolmanneksen verran, ja mä totesin, että tästä ei tule hyvää, sitä lopetin kesken. Se on ehkä epäonnistuminen. Ja juonikaavi on kaikki valmiina siitä, mutta et siitä ei tule ikinä valmista. Miltä susta tuntui, kun sä epäonnistuit? No ei oikeastaan miltään. Mä olin oikeastaan tyytyväinen, kun mä tajusin siinä. Niin kun, ehkä se mun merkittävä epäonnistuminen oli nimenomaan se, että mä olin jatkanut sitä turhaa niin pitkään. Ja mä olin oikeastaan huojentunut, kun mä tajusin, että nyt kun mä lopetan tämän, niin mä voin alkaa tehdä jotain semmoista, mikä mun onnistuu, mitä mä kykenen tekemään, mistä tulee hyvä. Että ehkä mä olin helpottanut. Okei. Ei paha. Ei paha. Ei paha. Ei paha. Kiitos. Eli mieli ei murtunut, vaikka epäonnistuit? Ei. Mä oon epäonnistunut. Musta tuntuu mulla on varmaan ihan semmoinen kohtuu terve suhtautuminen epäonnistumiseen. Mä luulen, okay. että mä en... Ei tänä päivänä hitkauta niin hirveän paljon. Oho. Mä epäonnistun kanssa vähän aikaa sitten, siis mä itkin. Siis mä patin vähän rankemmin, siis mä hain yhtä työpaikkaa, mitä mä en saanut. Ja no okei, okay. Periaatteessa se ei ollut epäonnistuminen, muut oli vaan mua parempia. Mutta se oli työpaikka, minkä mä ihan oikeasti olisin halunnut. Mä niin kuin himoitsin sitä, tiedätkö, kun silleen, niin kuin miten. Ja sitten tulee viesti jo, että valitettu, että kiitos hakemuksestasi Daniela, mutta valitettavasti jotain bla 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 bla. Ja toivottavasti kumminkin olet kiinnostunut yhtiöstämme ja bla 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 bla. Ja seuraat meitä somessa ja mulla oli vaan silleen, joo, haistakaa vittu. En todellakaan blokken. Todellakaan, nyt kun miten. Sen yrityksen tai yhtiön juttuun tulee mun fiidi, mä vaan silleen scrollaan, silleen vihan scrollaan. Et varmana en katso, varmana en tykkää. Siis mulla oli itse asiassa aika vastaavanlainen kyllä tilanne, että mäkin hain yhtä työpaikkaa, mitä mä en saanut. Mutta niinku, mä olin valmiiksi hyvin varautunut siihen, että mä tuskin tuun saamaan. Mulla ei sellaisia krediittejä ollut, mitä mä arvasin, että varmaan monella muulla on. Musta tuntuu, että mä olen ehkä niin varautunut siihen, että mä en tule saamaan sitä, että mä oon jäänyt harmittamaan. Mulla on yksi toinen työpaikka, mitä mä nyt kanssa on hakenut, minkä mä haluaisin tosi paljon. Mutta mulla on siitäkin se fiilis, että todennäköisesti löytyy joku koulutetumpi, joka varmaan sen saa. Mutta mä luulen, että mä saatan olla silloin jopa pettynyt. Silloin mä saatan kyllä olla jopa pettynyt. Vähän ainakin, jos näin käy. Joo, ihana kommentti Mikulta. Ei tiedä, minkä timantin missas. Niinpä, ettepä tiennytkään. Mä olisin ollut parasta. Mut kyllä. Mä kyllä tuli muuta. Kuin paljon voisi panostaa. Tämä nykypäivän työnhakukulttuuri on vähän tällainen. On vähän tällainen. Kovaa taistelua ja kilpailua. Niin. Mutta nyt kun on tämä maailman mielenterveyspäivä, maailman mielenterveysviikko, niin tämän vuoden
teemahan oli, että oota, mikä se oli, että mielenterveys on jokaisen oikeus. Niin mitä mieltä saat tästä tämän vuoden teema niin kuin lauseesta, että mielenterveys on jokaisen oikeus? Toteutuuko se, onko se sun mielestä, oliko tämä vaan sanahelinää, onko tämä niin kuin semmoista hyvä tämmöinen slogan? Mä sanoisin, että se on no jos sinun se on niin kuin, mä en ole periaatetasolla, mä en ole eri mieltä, mutta eihän se toteudu. Niin kuin, tässä huomaa, niin kuin huomaa miten nyt kun tuli tosiaan toi Israelin Palestiinan toi kriisi kiihtyi nyt hyvin paljon. Sitten tuli tää jääkiekkoilijan tää raiskaustuomio tuli. Ja nyt ollaan niin järkyttävää taistelua jokaisessa. Niin kuin, musta tuntuu, että niin jokaisella tasolla niin kuin tulee jatkuvasti taisteltua ihmisten kanssa. Ja huomaa vaan, että Suomessa asiat meillä on edelleen niin kuin verrattain hyvin, mutta sitten taas toisaalta meiltä löytyy tällaista, mikä niin kuin on mun mielestä suora murskaus sille, että tämmöinen asia toteutus, puhumattakaan siitä, mitkä sitten on nämä poliittiset uudistukset, jotka heikentää etenkin nimenomaan valmiiksi heikossa asemassa olevien ihmisten kykyä elää sellaista mielenterveyden rikastamaa elämää. Joo, tämä oli kyllä varmasti sitä raiskausjuttu, mitä mä oon niin lukenut ja nähnyt TikTokissa. Kuka se oli siis, joku oli sanonut, just, että se ämmä jotenkin Oju. Esille. Joo, siis, mitä helvettiä. Se oli tänään pyytänyt anteeksi. Tänään oli muutama. Joo. Se anteeksi pyyntö ei ollut semmoinen oikea anteeksi pyyntö. Se oli julkaisu IG:ssä selkeästi sen takia, kun yhteistyökumppanit karkas, että en itse ainakaan niin järin vakavasti ota. Joo, mä voin kuvitella siis tämän raiskatun henkilön mielenterveyden tilan tällä hetkellä. Joo, kyllä. Niin kuin. Päätänsä, ja sit tulee tällaisia, että se ämmä niin kuin esille sieltä, vai miten sen nyt olikaan sanonut, niin kuin esimerkiksi hänen mielenterveyttään tällä hetkellä, tai on miettinyt, että on varmasti aika koetuksella. Joo, ja niin kuin etenkin ottaa huomioon niin kuin joku tämmöinen pojun kaltainen tyyppi, joka sanoo, niin kuin, että se kusinen ämmä niin kuin median eteen puhumaan. Silleen niin kuin varmastikaan tilanne ei ole se, että raiskauksen uhri haluaa tulla julkiseksi, kun syytteen on saanut ihminen, josta monet tykkää niin paljon, että kykenee kokonaan niin kuin sulkemaan aivonsa sitä, mitä todennäköisesti on tapahtunut. Että niin kuin en usko, että kovin moni innoissaan juoksemassa median eteen oikeasti kertomaan, vaikka se on, mitä nämä aina sanoo, että ne vaan haluaa hyötyä siitä, että ne antaa tällaisia valheellisia syytöksiä, rahallista hyötyä ja mainehyötyä. Tämä on aina käsittämätön juttu. Tuo on kyllä lähtenyt siis ihan, että henkilö on raiskattu, niin se ei ole mikään vitsi. Ja jos se on joku julkis, joku suosittu tämmöinen niin sanotusti kultapoika, okei kultatyttökin, mutta tällainen kultapoika, niin ei se tee, siis ei, tästä ei pitäisi mun mielestä tehdä tällaista niin kuin mediasirkusta. No ei. Ja niin kuin kyllä tämä niin kuin nimenomaan on noussut. On noussut sille. Mä itsekin mietin, kun mä tein siitä alun perin, tein TikTokin. Ja mä, niin kuin, mä ylipäätään niin kuin en tommosia niin kuin yksittäisiä tapahtumia, mä harvemmin otan minkäänlaista kantaa. Just sen takia, koska ne on yksittäisiä tapahtumia. Mulle nimenomaan niin kuin se, minkä takia mä itse otin sit kantaa siihen, johtui nimenomaan siitä, että se jälleen kerran paljasti paljon meidän kulttuurista. Nimenomaan tuommoista, niin kuin, että aletaan heti syytellä, että oikeasti se muija vaan on pettänyt se poikaystävää tullut katuman päälle. Että se keskustelu menee tämmöiseksi heti, kun kyseessä on joku, josta ihmiset tykkää valmiiksi. Että ei voi millään uskoa. Ja heti mun viimeinen niitti mulla oli nimenomaan ne pojun kommentit, jotka oli nimenomaan semmoisia, että toi on just se tapa, millä saadaan. Just tämmöinen tapa, niin kuin pojulla varmasti, mä en tiedä kuinka suosittu artisti hän on, mutta niin kuin varmaan ihan kohtuu suosittu kuitenkin. Eikö se ollut tehnyt sen Poika saunoo biisi, niin se oli se lätkä maali biisi. Se on saunotyyppi, poika saunoo tyyppi vai?
Joo, vissiin joo se tyyppi. Että niin kuin tommonen ihminen, ihan sama mitä se sanoo, niin kuin se on ihan sama mitä se sanoo, niin iso osa ihmisistä uskoo sitä, koska ne on faneja, koska ne kunnioittaa, arvostaa, laittaa sen sanomat, laittaa niin kuin merkittävään rooliin. Että niin kuin sehän tuossa nyt on surkeeta. Se, että se pyytää nyt anteeksi, niin todennäköisesti ne, jotka on ollut alun perin sen kanssa samaa mieltä, että tämä on kusinen valehteleva nainen, ne todennäköisesti ajattelee, että okei, nyt se ollaan painostettu pyytää anteeksi. Tuskin itse lähtee sen takia muuttumaan. Minkä lisäksi, koska ihmiset on niin huonoja myöntämään, että ne on ollut väärässä. Että niin kuin vahinko on tapahtunut jo tästä kohtaa, niin kuin tämän ulostulon suhteen. Joo, siis nimenomaan se, että niin kuin, no ylipäänsä pitäisi miettiä, että suustaan päästään, mutta jos olet vielä oikeasti niin kuin suosittu influencer, sulla on seuraajia, niin mun mielestä sun täytyy silloin miettiä vielä enemmän, että mitä sä et sano ääneen, koska mun mielestä on, että sä niin sanot jotakin ihan hirveetä, ja sitten oot vaan silleen, oho, sori, oli vähän tyhmästi sanottu, niin ei maailma toimi niin, ei sä Joo, ei pysty. se niin kuin, just se, että niin kuin, että tämä ei ole mikään että mielipidekiista siitä, että kuka teki parasta ruokaa, josta niin kuin voikin heittää fiiliksellä mielipiteen. Eli me puhutaan jostain, niin kuin, mikä on oikeasti, niin kuin, me puhutaan käytännössä tilanteesta, joka on mahdollisesti pilannut yhden ihmisen elämän kokonaan. Että niin kuin, sen takia voi alkaa heittää aivan täysin mututuntumalla sen, että no ei mitään tapahtunut. Ei, että siinä kohtaa sun niin kuin jonkin sortin niin kuin sisäinen moraali pitäisi niin kuin jossain kohtaa alkaa hälyttää, että voinko mä alkaa huutaa tällaista, mistä mä en voi olla varma millään. Että se mua niin kuin ihmetyttää, että miten voi olla niin kuin, aivan sama, vaikka ajattelisit, että se nainen valehtelee. Aivan sama, vaikka ajattelisit, mutta niin pitkään kun sä et voi olla varma, niin et sä voi lähteä linjalle, että se vaan valehtelee. Ja ei kukaan ei voi olla varma, niin kuin, joka on sitä mieltä. Kukaan vaan ei voi olla varma. Niinpä, mutta joo, tästä jotenkin, en tiedä, mä jotenkin niin kuin itse on jotenkin ihan sanaton koko niin kuin hommasta, siis Joo. ylipäätään siis se, että on mennyt tällaiseksi, että just et kusinen ämmä ja niin kuin siis ei, siis niin kuin ei, vaan siis kun mehän ei voida tietää mitään, mehän ollaan siis riippuvaisia siitä, mitä media meille kertoo Kyllä. ja kuka uskoo iltapaskaa, iltalehteä, ilta sanon jo, kuka ei. Niin esimerkiksi sehän ei ole mikään luotettavin lähde. Että Ei. vähän lähdekriittisyyttäkin, että jos sä luet Iltasanomista tai Iltalehdestä, niin tiedätkö sä silloin faktoja, niin et. Kyllä, siis aina pitää pystyä olla kriittinen. Me eilen käytiin tätä hommaa livessä pidempi pätkä läpi ja luettiin niin kuin konteksti niin kuin siitä oikeudenkäynnistä, niistä lausunnoista, mitä oli tullut medialle sieltä, ja katsottiin se Severin vastausvideo ja pohdittiin niin kuin ihan niin kuin kaikkea niin kuin tilastodataa liittyen seksuaalirikollisuuteen. Ja niin kuin vaikka kaikki vaikuttaa siltä, että Severi on syyllinen. Niin kuin mullakin on järkeä sen verran päässä, totta kai mäkin joudun sanomaan, että 100% varmahan ei voi tietenkään olla. Mutta että niin kuin kaikki tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että kyllä tilanne on näin, että Severi on syyllinen. Siinä missä niin kuin nämä, jotka on siellä heikommalla puolella sanomassa, että Severi puhuu totta, niillä ei ole mitään syytä, millä ne pystyisi sitä perustella muulla kuin, että Severi on hyvä tyyppi. Ja niille ei ole niin kuin mitään ongelmaa todeta, että mä en välttämättä ole oikeassa. Että voi olla, että Severi myös valehtelee. Se mua ehkä niin kuin kaikista eniten rasittaa tuossa. Joo, se on, mulla siis ei ole, onneksi mun ei ole, tämä ei nyt raiskausuttu, mutta oli siis seksuaalista häirintää mun työpaikalla aikanaan, ei, missä mä olin töissä tämmöinen vähän isompi kauppaketju, joka ei ole City Marketti, vaan toinen iso kauppa. Okay. Joo, niin siellä meillä oli semmoinen, hän nimi se Matti, niin hän oli vaan että haluatko olla Matin tyttö, että jos sä oot Matin tyttö, sä oot vähän parempia työvuoroja ja sitten sellaista kaikki, haluatko tulla mun kanssa niin kuin baariin töiden jälkeen. Että se kaikki siis tollaista todella niin kuin etovaa. Sitten menin sanomaan siitä mun esihenkilölle, mutta koska tässä ei City Marketissa olevassa kaupassa, niin oli tämmöinen hyvä velikerho, niin siellä oli vaan, että älä nyt, että Matti on hyvä äijä. Eihän Matti nyt tollaista menisi ikinä tekemään, että
Matti on hyvä tyyppi. Mä olin vaan silleen, joo, mutta kun Matti hipelöi mun tissejä. Mä olin, että ei Matti nyt sellaista tee. Eihän Matti nyt sellaista. Ei, Matti nyt ei. Se oli vaan mun päässä. Se oli pienen 20-vuotiaan Danielan päässä, että Matti olisi jonkun näköinen keski-ikäinen perversi setä. Joo, niin tämä on aivan täysin sama ongelma, niin kuin just toi, että ilmenee jotain tällaista ja sitten vastaus, että no ei se voi pitää paikkaansa. Silleen, niin no, tai sitten voi olla olematta vähän yksinkertainen todeta, että kukahan meistä ei voi olla varma siitä, että mitä toinen ihminen touhuaa silloin, kun sen kanssa ei vietä aikaa. Niin kuin mä luotan mun vaivoon kyllä sinänsä 100-prosenttisesti. Mutta jos kävi silmi, että Mint on tappanut jonkun jossain, niin kyllä mä joutuisin kysymään, että ootko se nyt varmasti syyt. Että jos alkoi sittenkin tulla todisteita siitä, kyllä mä joutuisin kysymään, että ootko sä oikeasti tappanut jonkun. Mutta ei, mutta ja niin kuin tässä kohtaa kuitenkaan ei puhuta edes, niin kuin, ei puhuta avioparista, vaan puhutaan nyt vaan sun tapauksessa Matista. Ja tässä tapauksessa puhutaan vaan niin kuin lätkäpelaajasta. Et niin kuin me tiedetään, niin kuin millainen niin kuin merkittävä kulttuuriero urheilussa on muutenkin. Me tiedetään, että etenkin niin kuin, että urheilussa ja niin kuin lätkäpiireissä pyörii muutenkin paljon misogyniaa ja sovinismia. Että niin kuin tällainen niin kuin naista halventava ajattelu ei niissä piireissä ole kovin harvinaista. Ja jos jossain sitä esiintyy, niin yleensä näissä piireissä sitä esiintyy muutenkin. Ja kyllä sen huomaa ehkä näistä lätkäfanien kommenteista monesti, että ne, jotka kannattaa sitä, että Severi on syytön, niin voin uskoa, että Severi on niiden mielestä tosi, tosi hyvä, rehti ja hauska lätkän pelaaja. Voisin myös kuvitella, että on jonkunnäköinen suojamekanismi joillekin, että se, että ei haluta uskoa, että joku asia on totta, niin kielletään se just sillä. Se on niin kuin hyvä tyyppi, että ei ikinä, ei minun kaveri ikinä, ei minun joukkuekaveri ikinä menisi. Että se on semmoinen niin kuin coping-keino, että suojataan sitä omaa mieltä, koska ei voida uskoa, että joku tekisi jotain niin kamalaa. No siis se, ja niin kuin mä ymmärrän sen niin kuin jokseenkin nimenomaan, niin kuin, kun puhutaan niin kuin sille ihmistä niin kuin henkilökohtaisista väleistä. Mutta se, että siinä kohtaa, kun puhutaan oikeasti julkisuuden henkilöstä, niin mun on tosi vaikea. Eikö ongelma lienee siinä kanssa, että mä alan olla sen verran vanha ja mä en muutenkaan ikinä ollut mikään suuri fanituskulttuurin fani. Mutta niin se, että ihmisillä voi olla jotenkin niin vahva fiili, niiden perstuntuma on niin vahva, on se, en mä tiedä. Tämä on mulle niin kuin tosi henkilökohtaisesti vaikea aihe niin kuin miettiä, koska mä itse jatkuvasti, ihan sama mistä mä puhun, niin mä panostan siihen, että mulla on lähteet kaikkeen, että mulla on hyvä syy olettaa jotain, jos mä oletan. Tämä tuntuu hyvin vieraalta maailmalta yhtäkkiä seurata tällaista päivästä toiseen. Joo, tästä nyt on muutenkin puhuttu paljon, kun oli case Roope Salminen, eihän siitäkään ole, sitten Axel Smith-case ja kaikki nämä muut, mitkä tässä on ollut, niin ainahan näissä melkein nousee esille se, että se nainen on vaan huora, joka haluaa huomiota. Kyllä, kyllä. Siis mä itse sanoinkin eilen, kun katsottiin se Severin video, niin mä sanoin, että tuli hyvin vahvat Axel Smith-videovipat siitä. Enhän mä oikeasti mitään pahaa yrittänyt tehdä, että minä en ollut se, joka teki pahaa. Axel Smithin tapauksessa se oli sitä, että mä vaan suojelin itseäni mahdollisilta rikosilmoituksilta. Ja se on mun perustelu sille, minkä takia on kuvannut ilman suostumusta seksiä. Ja Severin tapauksessa on sitä, eihän mä nyt halua ketään musta maalata tietenkään, että ei, niin kuin, tarkoitus ei ole sitä tässä tehdä, mutta että varmaan johtuu siitä, että tällä naisella tuli semmoinen tuli katumus siitä, että se petti sen poikaystävää. En halua musta maalata, mutta niin kuin tämän jälkeen kaikki sanoo, että ei niin kuin raiskausta ei tapahtunut, se oli vain pettämistä. Että ei teitäkään niin kuin ole musta maalaamista missään nimessä. Joo, musta tuntuu, että tässä tullaan vetoamaan. Siis jotenkin mä sitä voisin ottaa sen naisen vaikka ilmoitteeksi mun terapiaan. Musta tuntuu, että hän varmaan nyt ihan oikeasti tarvitsisi sitä. Siis sillehän oli, sille oltiin diagnosoitu sekamuotoinen masennus ja ahdistus,
silloin oli ollut paniikkikohtauksia ja PTSD, silloin oli myös diagnosoitu, että toivottavasti se on käynyt aktiivisesti hakemassa apua itselleen. Toivottavasti on ollut apu saatavilla. Joo, voin kyllä kuvitella, että hänen elämästään tulee nyt kyllä aika helvettiä, koska hirveä siis meri ja sirkus ja pyöritys ja ihmiset niin kuin spekuloivat. Kyllä. Ja ottaa huomioon, että kuitenkin tuota tilanteesta, josta tästä on aikaa, mitä 1,5 vuotta, kun tämä koko homma on tapahtunut. Että se jotenkin Suomen oikeusjärjestelmä on niin kuin, se ei ole uhrille kovin reilu. Niin kuin minkä tahansa rikoksen uhrille kovin reilu. Että jotain tämmöistä puidaan sitten nimenomaan mediassa vasta pari vuotta myöhemmin. Että joutuu, kun on pikkuhiljaa ehkä oppinut pärjäämään asian kanssa, niin sitten se nousee kokonaan uudestaan tapetille. Että ei se häävi ole. No ei. Ei se kyllä ole, joo. Tämä on kyllä, näissä kestää. Mä oon kuvitella siis sen, että sä oot niinku just tavallaan sen koko ajan niinku tiedät, että kohtaa nousee mediaan, että niinku, et tavallaan se tunne, mikä sulla koko ajan on ollut siinä. Joo. Joo, ei kyllä. Joo, ja niinku just se, että myös se Severin ulostuloton kanssa tuli vasta, kun se tuomio tuli. Että varmaan niin kuin omalta osaltaan asia olisi varmaan helpottanut se, että toi olisi ollut julkista tietoa sitten aikaisemmin jo. Eikä niin, että se pamahtaa yhtäkkiä tälle ja yhtäkkiä häntä syytetään julkisesti pettäjäksi ja valehtelijaksi. Ja niin kuin pelkästään se, että Severi oli itse kanssa saanut puolen vuoden ehdollisen vankeusrangaistuksen törkeästä rattijuopumuksesta, josta siitäkään ei ollut kertonut somessa, eikä ollut kertonut Jypille, eikä ollut kertonut SM-liigalle. Että niin kuin tommonen selkeästi, joka nyt oli kanssa käynyt sitten ilmi, että tämmöinenkin oli tullut. Mikä niin kuin itsessään olisi voinut johtaa siihen, että olisi saanut potku. Että niin kuin, ei, mä, niin kuin, mä, ton jälkeen mä en tiedä, miten ihmisellä on niin vahvasti semmoinen fiilis, että okei, kyllähän tähän voi nyt luottaa, koska selkeästi sille ongelmaa valehdella, jos se kokee, että se hyötyy siitä. Että en tiedä. En tiedä. Olisiko meillä toista aihetta mielessä? Oli mulla on ollut kysymyksiä. Eli tuntuu niin kuin mielenterveydestä. Sä oot kertonut just, että sä oot käynyt terapiassa muualla. Joo. Niin silloin, kun sä oot alkanut oirehtimaan joskus way back silloin, niin miten sä sait apua tai sait sä apua? Miten se avun saanti niin kuin sujuu? Miten se koko prosessi meni? Vautsi, mitenhän mun prosessi meni? Mä olin, ekan kerran mä sain apua mun MT-ongelmiin, vuosi oli 2016 ehkä. Mä olin ollut tosi masentunut. Me oltiin mulle ja mun silloisella kumppanilla meillä oli päättynyt vuokrasopimus. Oli päättynyt vuokrasopimus ja me oltiin semmoinen 1,5 kuukautta, mä kämppäsin välissä, meillä tuli muutto. Mulla oli työkokeilu meneillään silloin, joka mun piti lopettaa kesken, koska me kuljettiin toisesta kaupungista Helsinkiin, tai mä kuljin aina niin kuin viikonlopun jälkeen aina takaisin. Ja mulla vaan, niin kuin, mä vaan koin, että mä oon niin kuin aivan täysin palannut loppuun, että mä olin niin kuin, mä en saanut nukuttua, mä en puhunut, mä en noussut sängystä ikinä. Ja sitten mun piti mennä sinne, ja sitten menin käymään päivystyksessä Lekurissa ennen työvuoron alkuun ja siellä tehtiin klassiset BDI-testit tehtiin ja niin kuin todettiin, että mä oon masentunut. Mutta silloin se oli alkuun lähti vaan niin kuin lähti sillä stressiperäisellä mikä se on reaktiolla. Että ei masennusta diagnosoitu alkuun vielä. Ja sitten mulle kirjoitettiin saikkuu. Ja me saatiin sitten se meidän kämppä, minne me muutettiin, ja mä muistan, että nyt asiat lähtee helpottamaan, koska niin kuin nyt saatiin vihdoin niin kuin se, minne päästään asettumaan yömässä, ei ole mitään hoidettavaa enää. Ja sitten mun tilanne vaan, niin kuin mun olo vaan huononi siinä tulevina kuukausina. Ja mä aloin olla itsetuhonen, mä pääsin polille, MT-polille pääsin, ja siellä mut laitettiin ekana verikokeisiin, mikä olisi pitänyt tehdä pikkusen aikaisemmin. Mulla oli tosi syvä kilpirauhasen vajaatoiminta, mikä selitti aika hyvin mun masennuksen ja huonon voinnin.
Ja sitä alettiin hoitaa, sen jälkeen mun diagnosoitiin epävakaa persoonallisuushäiriö. Ja mä olin siinä kohtaa, mä olin ollut jo itsetuhoinen ja mun itsetuhoisuus vaan jatkuu. Siitä meni ehkä vuoden verran siitä eteenpäin. Mut kirjattiin Polilta ulos. Mä erosin mun silloisesta kumppanista. Ja sitten mä olin ihan sekaisin päästä niin koko kesän. Me itse asiassa viimeinä puhuttiin siitä kesästä, mutta mä olin silloin olin niin kuin vahvasti maaninen, mä olin psykoottinen ja mä olin osastolla kahteen otteeseen. Päivystyksessä kävin 7 tai 8 kertaa. Yhdessä kohtaa mä maanisena päätin seivästää itteni, mitä en tehnyt sitten loppukädessä kuitenkaan. Ja sen toisen osastoreissun jälkeen lähdettiin puimaan mun oireilu enemmän läpi. Ja sitten mun diagnosoitiin kaksisuuntainen, ykköstyyli kaksisuuntainen. Pelkästään siitä, kun mä sain ekan sen MT-kontaktin, sain 2016. Et siinä meni varmaan 2,5 vuotta, että mä saan lopulta sen kaksisuuntaisen diagnoosin. Että kyllä siinä meni pitkään, ja olihan minusta oireilu tietysti ollut paljon jo ennen sitä. Että en mä osaa sanoa, niin kuin, en osaa sanoa vuotta, että milloin mulla on kaksisuuntaisen oireilu alkanut, mutta on se pitkään mulla kerännyt vaikuttamaan. Ja niin kuin pelkästään hoidon piirissä oleminen, niin kuin, en mä sielläkään sitä diagnoosia kovin nopeasti saanut. Mä luulen, että asiat olisi mennyt varmaan vähän helpommin, jos mulla oltaisiin otettu terveysasemalla alun perin ne verikokeet ja todettu se kilpirauhasen vajaatoiminta pelkästään. Se on jotain, mitä mä aina muistuttelen ihmisille, että pyytäkää, että pääsette verikokeisiin just sen takia, koska se on tosi vaikea kuvailla tänä päivänä, miten järkyttävä se olo oli, koska mä olin monta vuotta mä olin kerännyt jo tottua siihen oloon. Ja silloin, kun mä sain sisätautien polilta sain puhelun, mä olin alkanut syödä siinä kohtaa bupropioni masennuslääkkeenä, joka oli vähän piristänyt. Mä ajattelin, että mä alan käymään salilla taas. Niin mulle sanottiin, se lääkäri, kun soitti mulle, sanoi, että älä mene salille. Että käyt hakemassa lääkkeet ja sitten oot muutaman viikon kotona ihan rauhassa tekemättä mitään raskasta. Koska mulla oli tosiaan se vajatoiminta oli niin kova ja kaiken, siinä oli vähän elimistön pettämisuhka edessä. Mutta jos se oltaisiin tajuttu aikaisemmin, oltaisiin voitu paneutua nimenomaan niin kuin MT-puolen ongelmiin. Kyllä siinä aikaa meni. Okei. Sait sä niinku sellaista apua, mitä sä kaipasit silloin, vai miltä susta tuntui se avun saanti? Oliko se prosessi sun mielestä niinku semmoinen, mitä sen pitäisi olla, vai mitä sä olisit toivonut, että olisi ollut toisin? Tai mikä meni putkeen? Mä sanoisin, että se kun mä menin alun perin, menin sinne hakemaan päivystyksestä apua, mä sanoisin, että se meni ihan hyvin. Siinä ei ollut mitään vikaa. Niin kuin mun terveysasemalla, silloisen terveysasemalla Kontulassa hoidettiin se niin kuin alun 3 kuukautta ennen Polille lähetteen tekemistä. Mun mielestä hoidettiin hyvin. Mulla oli, mun psykiatrin sairaanhoitaja oli mukava ja niin kuin asiantunteva. Toki siinä kohtaa varmaan jokainen mun mielestä olisi ollut, koska ei mulla ollut hirveän paljon kokemusta vielä silloin. Niin kuin se virhe, mikä siellä tehtiin, minkä takia mä en vaan sano, että kaikki tehtiin tosi hyvin, on nimenomaan se verikokeita, kun ei tullut luotettu ollenkaan. Mutta niin kuin muuten kaikki hoitui sen tosi hyvin, että mä voin sinänsä painaa villasella, että tommoinen muka päässyt tapahtumaan. Mitä tulee MT-polille, niin kuin mielenterveyspolille, niille, jotka ei ymmärrä, mitä tulee siellä? Ainoa kerta, kun mä oon saanut hyvää palvelua, on ollut, kun mä asuin Turussa vuoden verran. Se eka vuosi, minkä mä olin idän poliklinikalla, oli järkyttävän huono. Mulla diagnosoitiin toki se epävakaa. Ja mä näin käytännössä vaan mun hoitajaa. Me nähtiin välillä viikoittaa, välillä vähän harvemmin. Ja se oli aina vaan sitä, että mä kerron, mitä kuuluu, kuten aina. Ja sitten multa toi mun... Sitten hoitaja kysyi, että ootko ollut itse tuohon, mä vastaan, että oon. Ja sitten se kysyi, että no mut voisit sä nyt lopettaa. Ja sitten mä joka kerta vastasin, että joo, no miksi ei. Ja sitten jatkoi. Että se oli käytännössä, niin kuin koko vuosi oli sellaista. Ja sen jälkeen ne totesi, että mä oon tarpeeksi hyvässä kunnossa, että mut voi kirjata ulos. Ja sitten mut kirjattiin sieltä ulos. Ja sitten se seuraava kesä mä elin tosi villisti. Olin tosiaan päivystyksessä jatkuvasti ja osastolla. Ja sen jälkeen pohjoisen poliin. Mitä?
Ei mennyt ihan putkeen tuo Ei mennyt ihan putkeen. mun Ja ei, avioliitto. ei niin kuin, en, niin kuin Helsingissä mä en koe, että niin kuin mä missään kohtaa saanut laadukasta hoitoa. Joo. Turussa se pieni hetki Turussa, kun mä olin bipolaaripsykoositiryhmässä. Siellä mun mielestä tuli hyvää hoitoa. Mutta sitten se jatkui Helsingissä ja nyt mä oon omatoimisesti katkaissut mun asiakkuuden, koska mä oon kokenut, että mä hyödy siitä mitään. Joo. Että joo. Mä tein just niin kuin siitä, tein TikTokin just aiheesta, että just se vertasi tavallaan tätä meidän mielenterveyden hoitoa siihen, että jos sulla murtuu ranne, Joo. niin jos sun murtuu ranne, niin sä menet päivystykseen, ja sitten jos sä joudut ehkä venaan päivystyksessä, mutta kumminkin sä pääset aika nopeasti lääkärin niin kuin luokse. Sitten sun Kyllä. ranne kuvataan, eli se on ammattilainen, joka kuvaa sun ranteen. Sitten sä menet taas lääkärille, joka katsoo sitä sun kuvaa. Sitten se päättää, mitä sun kädelle tehdään. Sitten se kipsataan ehkä. Jonka jälkeen sä pääset fysioterapiaan, ja se fysioterapeuttihan on alan ammattilainen. Sä pääset alan ammattilaiselle, joka antaa sulle ohjeet, miten sä hoidat sun rannetta. Ja sitten sun ranne kuvataan varmaan vielä 10 kertaa uudelleen, ihan vaan sen takia, että se ei luutu väärin. Ja sitä Kyllä. saa sillä perusteella, koska murtuneella ranteella ei voi elää. Ja jos ranne murtuu väärin tai luutuu väärin, niin silläkään ei voi elää. Mutta sitten jos sun mieli murtuu, niin paskaako silloin väliä? Ja sitten se on ketipinaria kouraa ja nukkumaan. Ei se ole sen kummempaa ikinä. Tavallaan puhutaan niin kuin ranteen luutumisesta väärin, tai jos ajatellaan niin kuin mielen luutumisesta Joo. väärin, niin eikö molemmat ole ihan yhtä tuhoisia sun elämälle? Ja itse sanoisin, että mieli luutuu väärin on paljon pahempi kuin pelkkä ranne. Että Siis voihan yhden kädellä aina elää. niin voi, ja sitten sen kumminkin sen väärin niin kun korjaantuneen mielen, niin sehän vaikuttaa kaikkeen. Joo, Et se ja ei siis. ole, vaan se on koko sun kroppa, se on koko sun elämä, se on kaikki sun niin kun, ihmiset sun ympärillä, työpaikka mahdollisesti, ura, perhe, mahdollisesti kumppani, kaikki nämä voi mennä, jos sä oot, niin kun, sun mieli on rikki. Mutta siihen Kyllä. ketipinoriin, mitä näitä nyt on? Mä voin kuvitella, että sulla terapeuttina, niin kuin sä oot jatkuvasti varmaan siinä tilanteessa, että sulle hakeutuu asiakkaaksi ihmisiä, jotka nimenomaan on siinä tilanteessa, että niillä on kerennyt aika pitkälle muodostua niitä haitallisia elämänhallintakeinoja, että purkamisessa menee sitten hetki, kun niiden kanssa on tullut eletty viimeiset 25 vuotta. Että joo, samalla tavalla kuin pitää, jos ranne luutuu väärin, niin sitten se murretaan uudestaan, että se voidaan laittaa kuntoon. Että ei se. Mutta se on pikkasen helpompaa. Sitten sä pääset kumminkin sen murtuneen ranteen kanssa kaiken näköisille eksperteille tosi helposti. Sä pääsis niinku sormia napauttamalla, ei sen niin aukotonta ole. Mutta kyllä kumminkin niinku aika helposti sä pääset jonkun niinku fyysisen vamman kanssa. Niin sä pääset eri asiantuntijoille ja lääkäreille. Enkä kyllä ikinä kuule, että kukaan olisi itsemurhaa tehnyt murtuneen ranteen takia. Että kuitenkin eletään maasta, missä meillä on niin kuin oikeasti itsemurhan tekeminen on niin kuin epidemiatasolla edelleenkin. Se on hyvin villi se, että miten vähän tosissaan otetaan niin kuin ihmisten henkinen ahdinko. Ja niin kuin, sit kun kysytään, että no minkä takia ihmiset tekee niin paljon itsemurhia, niin vastaus on, no en mä oikein tiedä. Koska se on totta. Mistä voi tietää, minkä takia joku tekee itsemurhaa, kun ei meillä ole kiinnostuneita ihmisten mielenterveydestä. Just tässä heitin vähän läppää. Yksi live, kun pidettiin toissa yönä tai jotain, sanoin, että kun masentuneet on niin helvetin tylsiä potilaita, että lääkärit ei innostu niistä samalla tavalla kuin perseessä on paise, niin kuin mulla. Ne kutsuu huoneen täyteen hoitajia ja lääkäreitä ja hoitajaopiskelijoita tökkimään sitä paisetta, kun se on niin kiinnostava. Mutta sitten kun masentunut menee sanomaan, että se ei oikein, sille ei oikein mennä, voimat riittää ja ei oikein saa nukuttua, niin ne lähettää se takaisin ja sitten se masentunut menee tekemään itsemurhan. Että se on niin yleinen ongelma, niin todellinen ongelma. Ja mun mielestä meillä on myös se ongelma, mihin terveydenhuolto keskittyy, koska ei ole resursseja antaa apua, niin annetaan lääkkeitä. Tuosta vähän Kyllä. nappulaa naamaa, niin kaikki järjestyy kyllä.
Siis mä itse asiassa näin vilaukselta tänä aamulla, just kun heräsin ketipinor unilta, niin en enää muista oikein, mutta terapeutti Ville oli tehnyt jonkun videon, missä se sanoo, että ne, jotka hakeutuu masennuksen takia sairaseläkkeelle tai saa sairaseläkkeen päätöksen Kelalta, että kuinka iso osa niistä on ollut terapiassa ja kuinka iso osa on syönyt vain masennuslääkkeitä. Ja ne luvut oli jotain tyyliä, että kaikista, jotka saa se päätökset, yli 2% on ollut terapiassa. Ja lääkkeitä valtaosa käyttänyt. Joo. Joo, mä luin just kun vastasin erääseen TikTokiin, jossa puhun, no joo, mä voin kertoa siitä ehkä myöhemmin, mutta kumminkin Joo. tutkin asiaa, niin syy minkä takia suomalaiset jää työkyvyttömyyseläkkeelle, niin yleisimmät syyt on tuki- ja liikuntaelinsairaudet tai mielenterveyden häiriöt. Kappas. Kappas, niin. Kappas, ne oli. Katoin tilastoja, niin ne niinku vuorotteli niinku top ykkösessä ja kakkosessa. Joo. Et minä vuonna oli enemmän tuki- ja liikuntaelinsairauksia, minä vuonna oli enemmän mielenterveyden häiriöitä. Eikö se jotenkin ole kummallista ajatella, että niin kuin se on niin iso niin kuin resurssien menettäminen niin kuin yhteiskunnalle. Ja niin kuin Niin. edelleen niin kuin ratkaisu tuppaa olemaan niin kuin monen ihmisen päässä se, että se on vain itsekurista kiinni, että se ei vaan saa aikaan tarpeeksi paljon. Että pitäisi ottaa itseään niskasta kiinni ja panostaa pikkusen enemmän. Niin kuin mistä luulet, että koska nimenomaan pyörii siellä niin kuin pääsyinä, että minkä takia. Niin kuin mistä luulet, että johtuu, että ihmiset kokee, että on paras ratkaisu alkaa syyttää niitä, joilla on niin pieniä terveydellisiä ongelmia? Musta tuntuu, että sellaiset ihmiset ei vaan ymmärrä mielenterveyden ongelmista yhtään mitään. Koska moni meistä saattaa kokea alakuloisuutta, masentuneisuutta, paskoja fiiliksiä, mutta se on eri kuin olla masentunut. Kyllä. Masentuneisuus ei ole sama asia. Onko Sitten niin kuin... joku semmoinen masentuneisuutta kokeva sitten ryhdistäytyy, niin sitten on helppo sanoa, että mä vaan ryhdistäydyin, mutta sä et ole ollut masentunut, sulla on ollut vaan paska päivä. Eri asia. Se olisi niin kuin varmaan niin kuin parasta mahdollista kouluttautumista olisi se, että ihmiset oppisivat ymmärtämään, olisi, että meillä olisi joku simulaatio, jota jokainen voisi kokeilla, että miltä tuntuu olla minkäkin asteisen masentunut. Et mä tiedän, miten semmoinen tehtäisiin, varmaan ollaan mikrosirulla aivoihin, mutta niinku, sehän olisi, niinku se opettaisi ihmisille hyvin vahvasti, että minkä takia se on niin vaikeaa. Niinku mä itse mä elän, niinku, no, niinku, en mä kiittele itseäni mun kaksisuuntaisen diagnoosista. Ja niinku, mä olen iloinen siitä, että mulla masennusta on vähän ja niinku, lyhyitä jaksoja. Mutta niinku, mulla kanssa tulee... Niin kuin mä en koe, että masennus on mulle mikään oikea ongelma, koska silloin kun mulla on masennusta, mikä on muutaman pari kolme kertaa vuodessa, se kestää pari kolme viikkoa. Ne on niitä hetkiä, kun mä niin kuin tiedostan se, että kui perseestä ja kui raskasta masennus on. Ja sitten kun on ihmisiä, joilla niin kuin masennus jatkuu sen 10-15 vuotta, niin kuin mä ihmettelen tosissaan, että miten ihminen jaksaa olla niin pitkään masentunut. Ja niin kuin siinä samassa mä niin kuin en myöskään yhtään ihmettele sitä, että minkä takia Suomen itsemurhaluvut on niin korkeat. Koska se, mitä mä poden aina sen pari viikkoa, on jollekin ihmiselle, kuten vaikka tuolla minun vaimolle monesti, on niin kuin semmoista niin kuin jatkuvaa arkea. Että elämä ei tuota minkäänlaista mielihyvää. Ja niin kuin se on jotain semmoista, minkä kanssa mä niin kuin toivoisin, että ihmiset ymmärtäisivät, että miten vaikeaa sen kanssa on elää. Joo, mä luin just tuosta itse asiassa terapian pääsemisestä. Tämä on siis Kelan sivuilta luin tämän. Kun haet Kelan kuntoutuspsykoterapiaa, ole ensin yhteydessä terveyskeskukseen, ja työterveyshuoltoon tai opiskelijaterveydenhuoltoon. Keskustele tilanteesta sairaanhoitajan, terveydenhoitajan, psykologin tai lääkärin kanssa. Eli todennäköisesti sairaanhoitajan tai terveydenhoitajan, koska ette sä pääse psykologille tai lääkärille heti höpö höpö. Kun lääkäri toteaa, että sinulla on mielenterveyden häiriö, alkaa 3 kuukauden arviointi- ja hoitojakso. Psykiatri voi kirjoittaa sinulle B-lausunnon kuntoutuspsykoterapiaa varten. Jos oirehdintäsi on keskivaikeaa tai vaikeaa, voit saada lähetteen psykiatriseen erikoissairaanhoitoon.
Siellä arvioidaan tarkemmin psykoterapian tarvetta, soveltuvuutta ja ajankohtaisuutta. Mitäs mieltä olet tästä lukemasta? Niin kuin, se tuntuu mun mielestä aina niin kuin vähän trollaamiselta sanoa, että joka kerta pitäisi niin kuin niin hirveän tarkasti syynätä sitä, että onko apua hakeva ihminen kyvykäs käymään terapiassa. Tai siis, koska jos se ei ole, niin sen kyllä varmaan huomaa sitten siellä terapiassa myös. Että eihän niin kuin toi kuulostaa nimenomaan minun korvaan just siltä, että pyritään leikkaamaan resursseja. Että mä muistan edelleen, kun niin kuin kova vääntö se oli, että itse pääsi erikoissairaanhoidon piiriin, joka ei toiminut loppukädessä millään tavalla. Aina puhutaan terapian mahdollisuudesta, mutta niin kuin mulle ei olla kertaakaan oltu valmiina myöskään kirjoittamaan lähetettä Kelalle kuntouttavaa psykoterapiaa sen takia, koska mulla ei ollut tarpeeksi merkittävää remissiota mun oirehdinnassa. Mikä niin kuin tuntuu mun mielestä turhanpäiväiseltä, koska se on totta, että mulla on niin kuin, mun oireilu ei tosiaan ole ollut remissiossa, mutta se ei estä mua, se ei estä mua, estäisi mua tekemään työtä terapiassa, koska mun oirehdinta on mulle tuttu ja mä tiedän, miten mä hillitsen ja hallitsen sitä. Et niin kuin, et siinä, niin kuin missä voitaisiin ehkä enemminkin niin kuin lähteä siitä, että pyrittäisiin preppaamaan potilas terapiaa varten, niin mä oon kuullut myös monta kertaa just tänne todetaan vaan, että no itse asiassa ei me voida laittaa sua terapiaan. Tämä on jotain, mitä Mintulle on kanssa sanottu, että aivan liian huonossa kunnossa terapia. Vaikka niin kuin jokainen varmasti hyötyisi terapiasta ja niin kuin varmaan niin kuin terapiaa voisi käydä myös vähän pienemmällä intensiteetillä. Joo, mä oon kuullut myös paljon, että on sanottu, että itselläkin kun mulla on ollut masennustaustaa, niin muistettiin, että mä oon liian masentunut menen terapiaan. No, sit, no mitä, niin. Mitä mä teen? Sitten tosiaan, että no, et syöt näitä lääkkeitä ja oot vähän vähemmän masentunut, niin sit sä ehkä pääset terapiaan. Sitten mä oon että no, okei, okay, mutta onko mitään, mitä muuta mä voin tehdä, niin ulkoile. Siis tää ulkoile, että oikeasti, siis mun mielestä niin kuin aina kun joku alan ammattilainen menee sanoa jollekin, että me ulos. Siis oikein mä tiedän, ulkoilulla on tutkittuja vaikutuksia, että se voi vaikuttaa mielialaan positiivisesti. Mutta kun esimerkiksi mä en hyödy ulkoilusta millään tavalla, mä inhoon lenkkeilyä. Mä inhoon sitä, että mun pitää lähteä mun himasta, kulkea ympyrä ja tulla takaisin mun kotiin. Se ei paranna mun mieltä. Mua alkaa vaan vituttaa se, että mä oon joutunut kulkemaan ympyrään. Niin, ymmärrän. Niin kuin sanoin, joku masentunut, joka ei ole käynyt kauppaa kauempana viimeiseen 3 vuoteen, sano silleen, että no lähde kävelylle, niin kyllä se helpottaa. Silleen, no ei varmasti, jos sä oot tottunut olemaan mukavasti kotona, ei varmasti helpota. Niin kuin liikunta varmasti helpottaa ihmisen vointia, joka tykkää liikkumisesta. Ja ihminen, joka tykkää liikkua ulkona, niin varmasti ulkoilu helpottaa silloin. Ei nuo tutkimukset tietenkään ole täysin huuhaata, mutta niinku täytyy ymmärtää, että niissä ei myöskään tutkita ihmistä, joka on vaan tosi masentunut. Koska ihminen, joka on tosi masentunut, ei ole tuommoisessa tutkimuksessa mukana myöskään niinku kertomassa, että joo, itse asiassa, että kävelin tuon puiston ympäri 2 kertaa kuukauden aikana muutaman kerran viikossa. Ja sen jälkeen totean, että mä edelleen ihan yhtä kliinisesti masentunut. Mä ymmärrän, että kaiketi niin kuin tarkoitusperä siellä taustalla, kun tällaista jotain suositellaan, jos mä tosi reilu meinaan olla, on varmaankin just se, että siinä pyritään siihen, että muutettaisiin käyttäytymistapoja. Että sen sijaan, että dyykkaisi sinne sohvalle makaamaan, kun masentaa tosi paljon, niin tekisikin jotain vähemmän rakentavaa. Mutta sitten taas niin kuin se tuntuu mun mielestä just siltä, että eikö siinä kohtaa sitten pitäisi todeta, että okei, eli sun oikea paikka on mennä terapiaan. Että jos ihminen on siinä kunnossa, että se on valmis käymään vaikka päivittäin kävelyllä, niin se varmaan voisi käydä myös kerran viikossa terapiassa. Niin. Joo, on itse kuulla niin moni muukin niin kuin tuttu ja muut, jotka on niin kuin käynyt jollakin yksilön sairaanhoitajalla tai jollain muulla. Ja kun vastaus on ollut just se, että no et ulkoile. Syö hyvin ja ulkoile. Tee itsellesi mielekkäitä asioita. Se ei enää mut kuin pysty. Tai en pidä ulkoilusta, mutta kyllä ulkoilu auttaa, mutta mä en pidä siitä. Ja niin kuin mulla itselläni, mä tykkään olla ulkona,
Mä tykkään käydä kävelyllä, mutta en mä myöskään ikinä, kun mä oon käynyt kävelyllä, tuu kotiin ajatellen, että nyt on muuten niin hyvä ollut. Sille, kun noita juttuja tutkitaan, niin kuin ihmisten täytyisi ymmärtää, että kun niitä tutkitaan, niin siinä mitataan aika marginaalisia muuttuja. Paras mahdollinen, mitä vissiin ollaan masennuksen suhteen tutkittua, että lääkitys ja terapia yhdessä olisi potentiaalisesti kaikista vahvin tapa hoitaa masennusta. Että lääkkeellä vaikuttaa siihen oireeseen ja terapialla pääsee vaikuttamaan niihin syntymekanismeihin, mitkä pitää sitä masennuksen kierrettä ylhäällä. Mutta sitten taas jälleen kerran sitä terapiaa. Mä en tiedä, miten masentunut saisi olla, että olisi vielä kykenevä näillä mittareilla menemään terapiaa. Missä menee se raja, että kuinka paljon sä saat repiä siitä sun BDI 21 pisteitä, että ne on vielä silleen, okei, no ehkä terapia vielä. Koska jos sä revit siitä vaan lievän masennuksen pisteet, niin sitten sanoit, että kyllä sä pärjäät ilman psykopolikontaktia, ja sitten sä et saa ikinä sitä kuntouttavaa terapiaa. Jep, ja sitten jos olet liian tuntunut, sä et silloinkaan pääse terapiaan. Nimenomaan. Pitäisi löytää joku, niillä on varmaan jossain joku semmoinen tietty lukema, joku Niin, joku. semmoinen 32 viiva. Oh. Joo, mielenkiintoinen nähdä, että millainen, tai jotenkin tuntuu välillä, että terapian pääseminen on sen takia ihan se saatu nimenomaan Kelan tukemaa terapiaa, niin se on todella kiven alla. Plus sit se, että Kyllä. sit, jos sä saat nyt sen B-lausunnon ja sä pääset niin hurraa etsimään terapeuttia, niin kun siihen ei saa mitään apua, se terapeutin etsimistä. Miettii terapiasuuntauksiakin, tarvitsetko psykoanalyyttisen, ratkaisukeskeisen, kognitiivisen vai millaisen terapeutin sä tarvitset. Niin siinähän on ihan hirveä duuni ensinnäkin käydä läpi kaikki nämä läpi, että millainen terapeutti just sulle sopii. Ja sä alkaa etsiä sitä oikein terapeuttia. Niin jos sä oot lähtökohtaisesti vaikka masentunut, niin se voi tuntua ihan ylivoimaiselta. Ja siihen pitäisi mun mielestä saada apua, siihen terapeutin etsimiseen. Ja siis jokaiselle masentuneelle pitäisi pystyä tarjoamaan joku yhteistyökontakti, joku sosiaaliohjaaja, joka vaan jeesaa. Ei välttämättä tarvitse olla mikään semmoinen, mitä tarvitsisi nähdä, mutta ihan vaan silleen, että kun sä tarvit apua, niin joku olisi auttamassa. Mutta tämähän vaatisi rahaa ja resursseja, että niin ikinä ei viitsitä panostaa, niin kuin just sen verran, että on ihan selkeää, että se millä asiat, mitkä helpottaisi, olisi nimenomaan just se, että tarjottaisiin sitä apua ihan oikeasti. Niin kuin se tuntuu hullulta ajatella, että masentuneen ihmisen pitää hakea sama määrä apua, niin kuin samalla tavalla apua kuin ihan sama kenen tahansa muun. Että kun nimenomaan niin kuin just, että masennuksen merkittävin oire on se, että sun on, niin kuin yksi merkittävimpiä oireita on se, että sun on vaikea saada mitään tehtyä, koska sä oot masentunut. Siinä pisteessä voisi kuvitella, että joku niin kuin valtiotasolta tai kunnan tasolta voisi saman tien vaan auttaa, mutta ei. En mä elä utopiassa. No en meillä. Joo. Katoin just, että miten se oli 11 miljardia euroa, kun se menee niin kuin just näin mielenterveyttä häiriöiden hoitoon vuodessa. Se on aika Joo. paljon. Se on kuinka paljon siitä voisi leikata vähän niin kuin panostamalla neljänneksen lisää hoitoa. Kuinka paljon siitä pystyisi leikkaamaan siitä turhanpäiväisestä potista. Niin kuin toki on ihmisiä, joilla on niin vakavia mielenterveydellisiä häiriöitä, ongelmia, sairauksia, jotka on loppukädessä on vaan sairas eläkekuntoisia. Mutta se ei, kuin iso osa taas on niitä, joilla on niin kuin joku koulusta lähtenyt burnout ja epävakaa kasvatus on johtanut siihen pisteeseen, että sulla on sitten puhjennut kunnolla masennus tai jotain masennukseen verrattavaa, joka vaan invalidisoi sut. Jotain sellaista, mihin voisi ennaltaehkäisemällä vaikuttaa. Että kyllä se niin kuin tuntuu siltä, että rahaa halutaan heittää turhapäiväisesti hukkaan. Sen saa pikkusen panostettaisiin. Niinpä, mutta joo, toi. Siis mä oon niin onnekkaassa asemassa, että silloin kun mulla tuli ensin burnout, jonka jälkeen mulla tuli masennus joku 8 vuotta sitten,
Niin, mä olin onneksi itse onnekkaasta asemasta, että mun kumppani etsi mulle terapeutin, koska mä olin ihan liian kyvytön etsimään itselleni yhtään minkäännäköistä apua. Mutta mä sain siis sen Kelan tukeman terapian silloin, niin hän syynäs mulle ne terapeutit sieltä, ja hän laittoi mulle top 5, mitkä hän löysi, mistä mä valitsin sitten terapeutin silloin. Mutta kaikki ei ole niin onnekkaassa asemassa, että joku näkisi tuon vaivan. Ei ole No niin niin. kuin En mä kestä ihana laittaa top 5, ota siitä top 5:stä paras. No, mä kun hän olisi, että mitä sä haluat, mä olisin, että en minä tiedä, en minä halua mitään, en minä halua. Sitten kysyt jotain haluat, mutta mä haluan, että se on nainen. Mitä muuta? No mä haluan, että jotain. Sitten mä kerroin niin kuin niitä asioita, mitä mä haluan, niin hän teki listan. Mikael on niin kuin hyvin semmoinen, hän on todella niin kuin rationaalinen. Mä en ole Joo. ikinä hyvällä tavalla, hän on hyvin semmoinen niin kuin jämäkkä rationaalinen, niin hän teki listan. No Että mutta se. monta tuntia syynäsi ja teki erilaisia laskelmia ja tutkielmia, missä kukakin terapeutti on, mihin mulla on helppo mennä mun kotoota. Ja sitten hän sanoi, että okei, tässä on tämä terapeutti A, hän on Pasilassa, sulla menee niinku 15 minuuttia ratikalla. Tai sitten tässä on terapeutti B, joka on Töölössä, sulla menee tämän ja tämän verran, mutta hänen hyvät puolet on nämä, nämä ja nämä. Ja hän oli tehnyt siis todella tarkat niinku systeemit. Ja mun mielestä tämmöinen pitäisi olla kaikilta tämmöinen palvelu. Siis ehdottomasti. Olisiko se niin vaikeaa toteuttaa vaikka, että löytäisi joku puuli valmiiksi, missä olisi kaikki potentiaaliset terapeutit ja sitten sä vastaat kysymyksiin. Niin kuin kysytään, että jotain, kysytään eri kysymyksiä, vastaat kyllä, ei, ehkä. Ja sitten se tulisi sulle 5 eniten. Niin. Sitten ei tarvitsisi jokaisen kumppanin tarvitsisi nähdä tuota vaivaa, jos masentunut puoliso ei ole kykenevä sillä hetkellä. Et niinku, ei nyt, se, sekään voisi kuvitella, että tuommoinen ei ole ihan hirveän iso projekti lähteä toteuttamaan. Kuitenkin kun aina puhutaan siitä, että miten terapeutilla ja asiakkaalla pitää klikkaa, miten pitää olla suhde semmoinen, jossa asiakkaalla on mukava olla. Ja sitten se on totta, niin kuin pelkästään se, että tänä päivänä on niin paljon niin ruuhkautunut kaikki. Niin kuin terapiatkin on ruuhkautunut niin kuin etenkin PK-seudulla ja terapeutteja on hyvin paljon ja nimenomaan se, että kaikki mihin terapeutit on erikseen suuntautunut, jos sulla ei ole minkäänlaista niin kuin ymmärrystä vielä siitä, mitä terapiassa tehdään, ei sulle mikään KKT, DKT-skeema kerro yhtään mitään. Sitten sä vaan mietit siellä, että on tuolla on kiva nimi, ehkä mä menen käymään siellä. Joo, siis se, että siis eihän tuon tuottaminen oikeasti olisi vaikeaa, koska se voisi toimia samalla periaatteella kuin vaalikoneet toimii. Nehän on erilaisia ja nehän aina näyttää sulle sitten niin kuin ne top 10 niin kansan niin kuin ehdokasta. Tämä voisi olla vain niin terapiakone nimeltään. Uusi bisnesidea, perustetaan terapiakone. Sehän olisi villi. Se on muuten aika villiä, se on muuten aika kätevä. No älä, niin kuin sinä olisi kansalaisaloitteelle olisi virka. Perustetaan. Mutta en mä tiedä, niin se kanssa pitäisi pystyä toteuttamaan. Jos semmoinen lähdettäisiin toteuttaa, niin pitäisi toteuttaa myös silleen, että yksi terapeutti ei saa ja helvetisti sieltä. Että totta kai siellä olisi joku semmoinen, joka on vastannut kaikkeen, että joku terapeutti on vastannut kaikkiin kysymyksiin kyllä, mikä johtaa siihen, että se saa eniten asiakkaita. Mutta toki Niin. mun ei tarvitse miettiä, että se ei ole mun ratkaistavissa. Mä vaan voin aika vaatia tätä uudistusta. Mutta toi olisi oikeasti hyvä, koska siis toi se terapeutin etsiminen, kun siis se on tosi iso työ, sitten se voi olla todella jännittävää, mitä munkin asiakkaat on puhunut mulle, että heitä on kaikista eniten jännittänyt lähettää se eka viesti, koska he ei ole oikein tiennyt, mitä siihen pitäisi laittaa. Että Joo. pitääkö vuodattaa koko elämän tarina vai voiko laittaa vain moro moro, tarvitsen terapiaa vai niin kuin mikä tavallaan, että se niin kuin aika iso kynnys kanssa, että ei tiedä oikein, että mitä pitäisi kirjoittaa. Niin, no siis voi kuvitella. Etenkin jos saat ihminen masentunut, ahdistunut ihminen, jolla ei ole itsetunto enää vaikein elämän jäljiltä pysynyt kovin korkeana, niin ihmiset tuppaa kokea häpeää niin paljon kaikesta, mitä ne tekee. Niin, kokee. Ja niin varmaan myös niin voi kuvitella, että varmaan jollekin tuntuu tosi pahalta saada NS-paki terapeutti. Tai jos terapeutti vastaa, että ei pysty ottamaan vastaan.
Voin kuvitella, että monelle on varmaan semmoinen, että sitten ei vitte enää uudestaan hakea itselleen terapeutti. No ihan varmasti, jos sä niin kuin tavallaan löydät sen rohkeuden laittaa sille terapeutille viestiä. Joo. Kirjoitat siihen jotakin ja sitten sieltä tulee jotain. Että... No se on vähän niin kuin työhakujuttu. Valitettavasti emme ota uusia asiakkaita vastaan. Sitten totta kai tulee semmoinen, että mikä vika mussa on, miksi mua ei oteta vastaan, miksi ei ole aikaa. Nimenomaan. Nimenomaan. Se voi olla järki. Oho, että mun selkää sattuu. Onko meillä vielä lisäaiheita? Mulla on vielä yksi kysymys. Mitä sä oot sanasta niin kuin siis sanasta niin kuin mieleen kärsiä mielenterveyden häiriöstä tai niin kuin siis se, että kun se liittää sana kärsiä. Että joku, joku kärsii mielenterveydellisistä. Miten niitä niin omissa ideoissani välttää sanaa kärsiä masennuksesta, kärsiä mielenterveyden häiriöistä, kärsiä riippuvuudesta, whatever, niin se sana kärsiä? Siis itse asiassa ihan hyvä kysymys. Mä monesti itse käytän sanaa potea. Ja niin kuin musta tuntuu, että se tulee ehkä enemmänkin siitä, että jos mä viittaan itteeni ja viittaan vaikka niin kuin mun persoonallisuushäiriöön, niin mä en koe, että se on kärsimystä itse. Niin mä puhun siitä, että mä poden persoonallisuushäiriötä, koska mä saan elää sen kanssa ilman sen suurempia ongelmia. Mä tiedostan vaaran paikat ja tiedostan, mitä pitää tehdä. Ehkä niin kuin yleisesti, jos puhutaan kärsimisestä, jos puhuttaisiin kärsimisestä, joku kärsii jostain. Tai itse asiassa tämä oli parempi kysymys vielä nyt, mitä mä ajattelin. Siis tosiasia on se, että kaikki pyrkii kärsimään mahdollisimman vähän elämästä. Kaikki me kaivataan jatkuvasti nautintoa ja hyvää elämää. Ja niin kuin, ehkä jos meille aina... Niin kuin, ihmisille, joille tulee vakavia mielenterveydellisiä ongelmia, jos me pystyttäisiin kokemaan, että on kärsimystä, niin ehkä myös sitä apua tulisi haettua enemmän. Musta tuntuu, että kovin moni varmaan ei koe, että oma elämä on absoluuttista kärsimystä. Mä luulen, että se, että puhuu kärsimyksestä, voi olla retorisena keinona, niin kuin jos haluaa painottaa mielenterveysongelmien vakavuutta ja niiden ongelmaa yhteiskunnallisella tasolla. Se on varmaan hyvä puhua kärsimyksestä, mutta jotenkin itse ajattelen enemmän semmoisella niin kuin jutustelutasolla kärsimys on välillä ehkä, en mä tiedä, se on niin latautunut sana. Niin. Se on niin latautunut sana. No tätä mä oon miettinyt, mä kysyn sulta, koska mä oon miettinyt tätä itse tosi paljon ja mä itse yritän nimenomaan välttää sitä sen sanomista, koska enhän mä voi tavallaan, jos mä teen vaikka TikTok-videon, että moni kärsii masennuksesta, niin. Jotenkin se on niin latautunut se kärsiä sana. Jotenkin, että okei, masentuneilla on paha olo, mutta jotenkin se, että jos mä sanon, että he kärsii, niin lisääks mä sitä heidän pahaa oloa, kun mä oon silleen, että sähän muuten kärsit. Etkä niin. No siis mä voin, sä terapeuttina varmaan oot ihan silleen näppärä puhumaan ja oot varmaan harvemmin se on väärin ymmärretään, mutta et, että kyllä mulla itselläni on seuraa yksi semmoinen ihminen, joka sairastaa EDS ja Hortonin neuralgiaa, mikä tarkoittaa, että sen elämä on monilta osin suoraa kärsimystä. Mutta hän on pirteä, hyvän tuulinen ihminen, joka elelee oman tilanteensa kanssa parhaansa mukaan tietysti, nauttii elämästä, kokee olevansa onnellinen. Välillä kun sen kanssa tulee juteltua, sitä alkaa stressaa se, että nyt se on valittanut liikaa jostain särystä vaikka. Mä saatan sille sanoa silloin kyllä, että jos sä kärsit niin kuin järkyttävästä niin kuin hermosärystä, joka niin kuin on yksi kovimpia kipuja, mitä ihmiset voi potea, niin kyllä siitä saa valittaa. Mä voin kuvitella, että aina kärsimyksessä puhuminen ei varmaan ole hyödyllistä, mutta sitten taas toisaalta joskus, jos haluaa painottaa sitä, että ihmisellä on myös oikeus ja syy
voida huonosti, niin välikärsimyksestä puhuminen on ihan based. Niin kuin jos sulla on masentunut asiakas, joka on silleen, että mä oon tässä itsemurhaa viimeisen vuoden aikana yrittänyt vääntää muutama kerran, niin voihan se olla ihan hyvä todeta sille, että se kärsii. Että niin. Se voi olla vaan validoivaa siinä kohtaa. Mut sitten taas jos mulle sanoisit, että miltä susta tuntuu, kun sä kärsit kaksisuuntaista mielialahäiriöistä, niin mä olisin vaan sanoen, mä vaan elän elämää. En mä koe suurta kärsimystä. Ne on haasteita. Niin, joo, mä vaan itse tota miettinyt aika paljon, koska se on niin jotenkin semmoinen, että missä sitä voi käyttää, milloin sitä voi käyttää, milloin se just tavallaan on validoivaa ja milloin se on invalidoivaa. Milloin sä niin kuin melkein loukkaat ihmistä sillä. Koska nimenomaan, jos sit sä nimenomaan kärsit, sit mä oon silleen, että Ollit, sähän kärsit kaksisuuntaisesta, niin olisi se aika silleen niin kuin loukkaavaa sua kohtaan sanoa tolla tavalla. Niin, mutta sitten sulla varmaan on isompi paine miettiä, että sä loukkaat jotain. Mulla ei ole niin suurta painetta. Ja niin kuin monesti ihmiset myös vaan kieltää oman. Niin kuin mulla on tapana piinata aina ihmisiä, jotka tulevat livessä sanomaan, että aina tulee sanoa, että minkä takia vastareilu aina mielenterveysongelmiin. Mä aina piinaan niitä sanomalla, että kuule, niin on sinullakin. Niin on sinullakin. Ja niin kuin mä uskon hyvin rehellisesti siihen, että kaikilla on mielenterveysongelmia, joillain ne vaan on niin kuin riuduttavia, vaikeita, tosi vakavia. Ja toisilla ne on lähtökohtaisesti sitä, että sulla on vaikka kasvatuksesta lähtien tullut jotain semmoista viitettä persoonaa, mikä heikentää sun kykyä solmia sosiaalisia suhteita tai elää tyytyväisenä hyvää elämää. Että just niin kuin se, että semmoiselle ihmiselle, kun sä sanot, että sulla on mielenterveysongelmia, ne yleensä hermostuu siitä. Että niin kuin, että ei mulla ole. Ja niin kuin, että jos ajattelee vähän vanhempaa polvea, jolle mielenterveysongelmat on ollut nimenomaan semmoinen, että ei niitä edes ole olemassa, että pitäisi vaan yrittää pikkusen enemmän. Että varmaan semmoisen kohdalla on potentiaalista, että se loukkaantuu. Sinä joudut sinun ammatissa miettimään ihmistä loukkaantumista. Minä en hirveän paljon, ja mä olen huomannut kyllä, että mielenterveysongelmiin viittaaminen loukkaa ihmisiä. Mä jotenkin jaksa uskoa, että kukaan selviäisi koko elämää ilman minkäännäköisiä mielenterveyden ongelmia tai häiriöitä. Kyllä kohtaisessakin vaiheessa meidät jokaiset jollain tavalla. Kaikilla ei niin hirveän vaisuttavalla tavalla, mutta jos nyt sulla on yhtään läheisiä ihmisiä ja joku niistä kuolee, niin kyllä mä ainakin oletan, että mielenterveys siinä vaiheessa viimeistään vähän vapisee. Niin, ja niin kuin just sä oot kyllä psykopaatti. No siis se on samalla tavalla sairaus. Jos normalisoitaisiin vähän sitä, että kaikilla on mielenterveyden ongelmia niin kuin jossain kohtaa elämää, niin ehkä se myös pikkuhiljaa pääsisi nousemaan ylös se, että hei, että tosiasiassa kun joku tekee itsemurhan, niin se ei tee sitä vaan niin kuin for shits and giggles, vaan koska se on voinut huonosti. Että ei ole mitään, mitä se olisi voinut tehdä paremmin, vaan että jollain tapaa pitäisi tiedostaa se, että kaikilla meillä on potentiaali päätyä siihen tilanteeseen. Mä uskon myös erittäin vahvasti. Mä oon ihminen, joka mä uskon siihen, että kaikki on sattumaa. Mä en usko, mulla ei ole sellaista, että mä uskoisin kohtaloa tai minkään muuhun, mikä me ohjailee. Mä uskon, että ehdottomasti kuka tahansa meistä saattaa sattumalta päätyä tilanteeseen, missä me ollaan laittamassa itsemme päiviltä. Että kaikilla on potentiaali joutua siihen tilanteeseen, ja sen takia tuntuu tosi kummalliselta, että sitä vaan tapahtuu jatkuvasti. Aina kun joku tunnettu tai joku nuori tekee itsemurhassa nousee media, niin ollaan silleen, voi ei, hän kuoli niin nuorena, voi ei, hänellä olisi ollut vielä niin paljon annettava, mutta sen ulkopuolelle ei oikeastaan välitetä. Että siinä kohtaa, kun se on joku Miki Liukkonen, niin ihmiset tiedostaa, että itsemurha on kamala asia. Mutta sen ulkopuolella suomalaiset tekee itsemurhia jatkuvasti, eikä se tunnu olevan niin ikinä. Ei se tunnu olevan ikinä kansalaisten, eikä myöskään niin kuin poliitikkojen, eikä puolueiden niin kuin agenda, mitä ajetaan. Näin leikkaamme itsemurhat kahtia. Että tosiasia, että sinne päästäisi helposti. Kahtia päästäisi leikkaamalla. Ottaa huomioon, että joka toinen ihminen on itsemurhan päivänä käynyt hakemassa apua eikä saanut sitä. Että se ei hirveän suurta panostusta vaatisi. Joo, musta tuntuu, että meillä on niin kuin, meidän kansakunnassa on niin kuin on täysin normaali tavalla valittaa fyysisistä vaivoista. Kertoo vaikka, että mulla on helvetisti peräpukamia.
Mutta sitten jos pitäisi sanoa, että joo, moro, mä oon masentunut, niin ei sitä nyt sanota. Joo, ei. Niin kuin Se on. mua ei yhtään, niin kuin, en yhtään kadehdi ihmistä puolesta, jotka on somessa aktiivisia ja masentuneita, koska kui perseestä. Niin kuin voin kuvitella tähän niin kuin oman someaktiivisuuden päälle sen, että mulla olisi jatkuvasti masennus, niin en minä jaksaisi. En minä jaksaisi niin kuin missään nimessä. Kaikki paska, mitä tulee niskaan siihen päälle, paska niskaa siitä, että on masentunut, niin, ja siihen päälle se, että on masentunut vielä, niin ei ole kyllä elämä turhan kevyt. Onko sinun itse helppo puhua sun diagnoosista, niin kuin kertoa muille, jos sä tapaat jonkun uuden ihmisen, niin onko sun helppo kertoa vai jätät se kertomatta vai miten sun niin kuin menee se? Se riippuu vähän ihmisestä, että mitä mä kerron ja missä kontekstissa. Jos joku kysyy suoraan, niin ei mulla ole ongelmia kertoa. Toki mulla vielä on ollut vielä muutama vuosi sitten, oli vielä vähän ongelma ehkä, että mä saatoin vähän ylijakaa. Eikä niin kuin, ei ylijakaa siinä mielessä, että mä kerroin kaiken, niin kuin kerron vaikka ei pyydetty, vaan just se, että mä olin ehkä turhan yksityiskohtainen. Että mun, niin kuin, mun historiasta löytyy aika paljon semmoista, niin kuin, mitä keskivertoihminen pitää brutaalina, semmoista niin kuin mikä on järkyttävää monelle ihmiselle. Ja olen tehnyt sen virheen, että nyt olen kertonut siitä turhan silleen kasuaalisti, koska mulle kysymyksessä on ollut perusarki. Tänä päivänä mä puhun itsetuhoisuudesta vähemmän, niin kuin suorasta, niin kuin siitä itsetuhoisuudesta, mitä itse on tullut harjoitettu. Mutta ei mulla niin kuin, aiheena se ei ole mitenkään vaikea ja mun diagnoosit aina väliin tulee niistä puhuttua. Ei ne ole eka asia, mitä mä lähden ihmiselle kertomaan, mutta että jos joku on kiinnostunut, niin kyllä sitten voi jutella. Okei. Joo, mulla oli kanssa jossain vaiheessa, että mulla oli tosi vaikea kertoa, että mä oon ollut masentunut, mutta nykyään se tuntuu onneksi aika helpolta. Ja sit se on vaan jännä, että ihmisten reaktio on yleensä vaan silleen, mitä sinä, että sähän oot niin positiivinen ja reipas ihminen ja sä oot vielä terapeuttikin. Mä olin, että miten mitkään näistä asioista liittyy siihen, että mulla on ollut joskus paska olo. Voin kuvitella, että iso osa ihmisistä olisi terapeuttina viikon, niin tarvitsisi sen jälkeen saikkoa. Mä luulen, että kaikki ei ole siellä valmiita terapeutin työn paineeseen. Mutta se oli Ai jo, siis, ei ollut ennen terapeutin työtä silloin, kun sain burnoutin, vaan henkilökohtaisen avustajatyötä, mikä oli kyllä yksi hellhole, sekin duuni. Mutta joo, se on jännä, miten ihmiset jotenkin reagoi silleen, että koska mä nyt voin hyvin, niin miten mä oon joskus voinut voida pahoin. No sepä se. Sepä se. Silleen, että no, sitten jotka on vielä tuntenut mut siltä ajalta, koska silloin mä en kertonut kaikille, että mä oon masentunut, mä olin niin kuin hyvinkin pintapuolisesti toimintakykyinen. Joo. Jotkut jälkikäteen niin ollut sillä, mutta ethän se näyttänyt yhtään masentuneelta. Sitten mä olisin, että no miltä masentunut ihminen näyttää? Siis, Se, että niin. pidän yllä kurssia, niin se ei tarkoita sitä, että mä voisin hyvin. Että vaikka niin kuin ihminen näyttää hyvinvoivalta ja piirteältä, niin se voi olla pelkkää ihan täältä kulissia, niin kuin mitä se mulla oli. Sepä se. Joo, niin. Joo, siis mulla itselläni, mulla silloin, kun mun tilanne kriisiytyi vuosia sitten, se tuli kaikille mun läheisille yllätyksenä, että mulla on edes ollut vaikeaa. Että se tuli kaikille aivan täysin yllätyksenä ihan vaan sen takia, koska en mä silloin tiennyt, mitä oikein sanoa siitä. En mä ollut itsekään vielä niin kuin oikein edes hyväksynyt sitä tilannetta. Mä en tiennyt, mitkä tulevaisuuden näkymät on. En mä niin kuin, niin mun silloin mulla ei ollut tulevaisuuden näkymiä myöskään ollenkaan. Kyllä, niin kuin, ja se oli just sitä aikaa silloin, milloin mä olin masentunut, koska mulla oli se kilpirauhasen vajaatoiminta niin järkyttävä, että se vaan boostasi mulle sen supermasennuksen. Mutta niin kuin, siitä huolimatta, vaikka niin kuin, se aiheutti ihan semmoisen niin kuin, fyysisen pysähtymisen mulle, että mun oli, mä olin, niin kuin, mä olin koko sen ajan, mä olin tosi ilmeetön, mikä, niin kuin, mikä tänä päivänä tuntuu kummalliselta ajatella, että mä oon ollut semmoinen tonnin seteli jatkuvasti, joka ei paljon ilmeile eikä riehu eikä heilu ollenkaan. Tänä päivänä, kun mä en jatkuvasti ole koko ajan liikkeessä. Oh shit. Ja puhun paljon, ilmeilen paljon. Mutta siitä huolimatta, minun lähipiiri ei tajunnut, että tilanne on huono. Ja mä niin luulen, että iso osa siitä kanssa on se, että ei myöskään lähipiiri halua ajatella, että sillä menee huonosti, ellei sitten erikseen tule sanomaan.
Ja se on jotain sellaista, mitä mä ehkä itse pyrin tekemään tänä päivänä jonkin verran. Että vaikka mulla ei ole mitään syytä aina olettaa, että jollain on asiat huonosti, kyllä mä pyrin aina kysymään, että no, mikä se on mennyt. Ja eikö se nyt just tutkittu, että paras tapa nyt tutkitusti selvittää, että onko jollain masennus, on, että se kysyy joku kysymys, että joku tyyli, että miten mielekkäänä sä koet elämän. Että se oli nyt joku semmoinen, mitä oltiin tutkittu, että jos sä kysyt sitä masentuneelta, niin sä aika varmasti saat vastauksen siihen, onko ihminen masentunut vai ei, vastauksesta riippuen. Että jos vastaa, että no en mä koe, että elämä on mielekästä, niin sit sä oot todennäköisesti masentunut. Mikä silleen niin kuin varmaan pitää paikkaansa. Mä luulen, että masennus varmaan lähtökohtaisesti aika alidiagnosoitu vaiva. No, mä luulen, että oikein kyllä myös sellainen päiväkohtainen, jos multa kysyttäisiin niin kuin, tänään, miten mielekkäänä mä koen mun elämän, niin no, tänään mä koen itse asiassa mielekkäänä mun elämän, mutta pari päivää sitten mulla oli aivan jäätävän huono päivä, siis niin kuin, todella siis huono. Se olisi ollut sen, no Daniela, että mitenkäs mielekkäänä sä koet elämän, mä olisin ollut varmaan vaan niin kuin keskaripystyssä, että no, ei kyllä lähde. No aina voi sanoa, että kysy huomenna uudestaan. Älä kysy tänne. Älä kysy tänne. En usko, että on kyllä mitään yhtä ultimaattista kysymystä, millä voi selvittää, onko niin kuin yhtä kysymystä. Että toi onkin on No. hyvä, mutta riippuu toki päivästä, kuinka mielekäs se elämä on. Ja auta armias, kun mulla on PMS-oireet. Ei ole No mikään niin. mielekästä silloin. Voi sanoa, että ei ole mikään mielekästä. Käytätkö sun työssä jotain noita kyselykaavakkeita, niin kuin BDI:tä, Gania? Koska ne on jotain, mitkä niin kuin mua on tuskastuttanut niin pitkään. Siitä lähtee, kun mä täytin niitä ekaan kertaa, ja sitten siellä on joku kysymys, että oletko nukkunut. Ja niin kuin se kysymys on silleen, niin kuin, että kuinka paljon olet menettänyt yöuniasi. Ja sitten siellä on vastaukset, että niin kuin menee tunneittain suunnilleen. Tietää, että niin kuin isolla osalla masentuneista yöunet vaan kasvaa. Nukkuminen lisääntyy. Ja just niin kuin joku tämmöinen, että oletko ajatellut itsesi vahingoittamista. Sille ei masentunut ihminen välttämättä ole itse tuhonen kuitenkaan. Ja niin kuin, Niin. jos mä mietin itse niin kuin omalla kohdalla, en mä masentuneena ole ikinä ollut itse tuhonen. Ei mulla ollut energiaa semmoiseen. No niin kuin, mä jotenkin vaan toivon, että noi ehkä nimenomaan niin kuin nämä kyselyt ehkä todistaa just sen, että miten paljon tekemistä olisi noissa hommissa, koska ne on mitä 80-luvulta tehtyjä kyselyjä, jotka on tosi suppeita. Ja jos sulla on vääränlainen masennus, niin se ei edes näy vastauksissa. Että joo. No, niin siis mä itse olen nähnyt niitä kyselyitä ja joskus kanssa täyttänyt niitä kyselyitä, ja kun niissä on aina viimeisen viikon aikana, viimeisen kuukauden aikana. Ja en mä, jotenkin, mä ehkä itse tykkään kohdata ihmisen niin kuin, ihmisenä, enkä niin kuin paperin kautta. Joo. En Joo. jotenkin itse kyllä niistä kysymyksistä olisi hirveästi mitään sellaista, mitä mä en voisi kysyä häneltä itse suoraan, ja sitten esittää asian lisäkysymyksiä. Kun se katsoo paperia. Sepä siinä, että ne on kysymyksiä, mihin olisi hyvä saada niin kuin jatkokysymyksiä. Oletko nukkunut vähemmän? Okei, olen nukkunut vähemmän. Mistä sä luulet, että johtuu, että sä oot nukkunut vähemmän? Jos vastaus on vaan silleen, että mulla on ollut vaan niin kuin sellainen työviikko, että mä oon nukkunut vähemmän, että mulla on ollut iltavuoroa sitten aamuvuoroa, niin sekin näkyy siinä Joo, ja testissä. sitten siis just taas tämä, missä kysellään alkoholin käytöstä. Niin, siis auta armias, normaalistihan mä en käytä juurikaan alkoholia. Jos mukaan puhutaan se kysymys silloin, kun on juhannusviikko ja Pride-viikko peräkkäin, niin kyllä sanon, että kyllä pämppää varmaan enemmän kuin, niin kuin normaalisti. Niin mä Joo. haluan, että jos on tekisin sen kysymyksen silloin, kun on Prideit ja juhannus, koska nehän on peräkkäisinä viikkoina, niin mähän on ihan täysin alkis sen perusteella. Mutta normaalisti mä en käytä juurikaan alkoholia, niin se että riippuu vähän, mihin se osuu. Siis audit on ehdottomasti niin kuin mun inhokki. Mun inhokki noista kyselyistä. Just sen takia, että et sä voi alkoholiongelmaa määrittää sen mukaan, miten paljon joku on juonut. Ensinnäkin
Meitä on ihmisiä, jotkut on 140 pitkiä, toiset on 225 pitkiä, toiset painaa 40 kiloa ja toiset painaa 160 kiloa. Ja sitten sitä mitataan nimenomaan sen mukaan, että kuinka monta annosta sä oot juonut. Kuinka monta annosta sä oot juonut. Silleen, niin kuin, jos mä haluan vetää perseet niin sanotusti, mä joudun juomaan tosi paljon. Ja vaikka mä joisinkin vaan silleen niin kuin, semmoiseen niin kuin mukavaan hiprakkaan. Mä joudun silti juomaan enemmän kuin keskiverto ihminen, joka juo itsensä aivan pöydän alle. Ja nyt on kuluneeseen vuoteen ainakaan tullut juotua paljon yhtään. Mutta sitten jos mä lähtisin tästä nyt illanviettoon tarkoituksena niin kuin, bilettää oikein kunnolla, mä saisin yhden päivän, tai yhden illan, yhden yön ryyppäämisen aikana, mä saisin itselleni auditin näyttää siltä, että mulla on ollut alkoholin kanssa ongelmia. Että... Siis mulla on sama Pride ja juhannuskohtaus. Joo. Niin Joo, se on se. hei. Kasvattamaan ihan tässä juopposen kyselyn perusteella, mutta muuten ei jos mitään. Ja siis Sitten. tämäkin kysely, kuka alkoholisti vastaa siihen rehellisesti? Niin, En mä voi. vastaa siihen rehellisesti, koska multa nimenomaan on tehty tämä kysely just silloin, kun on ollut juhannus ja Prideit. Ja mä olin sille, että en mä voi vastata tähän rehellisesti. Mä oon ongelmia vielä tästä. Siis voin sanoa itse joku sen alkoholistin tunteneena, että jokainen, joka on tuntenut alkoholista ja tietää, että alkoholistit harvoin on rehellisiä. Että alkoholin käyttö, mitä alkoholisti häpeää hyvin paljon, niin ei varmasti. Se on aina sen sijaan, että päätäyteen vastaus on, että otan yhden naukun ja että juon pari lasia viiniä ja käyn juomassa yhden kallion. Ja sitten joka kerran tilanne on se, että tullaan seiniä pitkin kotiin. Mutta ei ikinä. Ja aina sen jälkeen, nyt juon tästä, juon tässä seuraavan loppuvuoden, juon tässä enää pelkästään vissyvettä. Aina sama juttu. Niin kuin, et, ei niin kuin, joo, joo. Ei, niin kuin, jos mulla on ollut hirveä nimenomaan raivoryyppäyshetki jossain kohtaa meneillään, kun mä oon täyttänyt auditin, kyllä mäkin oon laittanut sinne semmoisen perusviikon. Et en mä tiedä, vastaako kukaan siihen rehellisesti muut kuin ne, jotka juo tosi harvoin tai tosi vähän. Mä oikeasti mä mietin, että itsekin kun on sen muutaman kerran täyttänyt, niin onkohan ne niin kuin terveydenhenkilö ammattilaiset, niin onkohan ne silleen, että no anna taas nyt taas tämä kysely, vaikka mä tiedän, että tämä jauhaa tähän paskaa, mutta kunhan nyt annan, koska pitää. Joo. No joo, ei. Joo, tämän takia en käytä itse mitään näitä kyselyitä, koska mun mielestä ne on okei, niistä voi jossain määrin olla hyötyä, mutta itse koen, että mieluummin kysyn, vaikka siitä listastakin niitä kysymyksiä, vaikka jos puhutaan vaikka siitä unista, oletko nukkunut huonosti? Kyllä. Nekin on kysynyt, että okei, mitä se sun unen laatu on ollut? Oletko sä nukkunut pätkittäin vai oletko sä nukkunut pitkiä pätkiä? Oletko sä nukkunut painajaisia? Vai millainen se sun unen laatu on ollut? Koska mua kiinnostaa, millainen se unen laatu on, ei se määrä, vaan se laatu. Joo. Joo. No siis sen takia mä kiinnostin, koska mulla oli viva, että sä käytät niitä hirveän paljon. Tästä nyt muutama kerran kerran jo sheimaan niitä. Mutta joo, okei. Ei kai siinä. Koska ne ei jotenkin anna mulle ehkä sitä, miten mä kaipaan, koska ne, niin. Tämä sama just se, että onko ruokahalu? No, okei, no millainen sun ruokahalu on, mitä syöt, kun syöt ja siis tavallaan se vaatii hirveästi lisätietoa, kun sen, että onko ruoan ruokahalu ja se nukkuu huonosti. Joo, ja auta armias, jos kysymyksessä on masentunut ihminen, jolle ollaan ennen potentiaalista masennusdiagnoosia, ollaan annettu ketipinoria, uniongelmien takia. Ja siinä kohtaa, kun sä ketipinoria, sulla katoaa BDI-testi, sulla katoaa uniongelmat, sä nukut isoja tunteja, minkä lisäksi sulla todennäköisesti katoaa myös ruokahalun puute, koska ketipinor tunnetusti aiheuttaa järkyttävän nälän. Että yhtäkkiä, niin kuin, ja itse asiassa nyt muistankin, nyt kun sanoin, että mä muistan, että muutama vuosi sitten mä luin, mä en muista kenen, oliko THL:n joku tutkimus, jossa oltiin todettu, muistan, että uutisoitiin, että psykoosilääkitys vähentää masennusoireita. Ja mä muistan, mä avasin sen ja oli silleen, niin kuin, että tämä 100% varmasti ei pidä paikkaansa. Että masennusoireet niin kuin vähennys tarkoittaa, että masennus lähtee. Mä menin katsoa sitä tutkimusta. Taisin katsoa tutkimusartikkeli, tuskin mä tutkimukseen asti menin, mutta se tutkimusartikkeli ja siellä todettiin, että helpottaa nimenomaan masennusoireisiin, joihinkin masennusoireisiin. Ja siellä oli mainittuna uniongelmat,
ja ruokahalun puute, jotka on, ja kaikki teitä, jotka on syönyt ketipinoria, tietää, että tulee nukuttua pikkusen paremmin, tai ei välttämättä paremmin, mutta pidempiä tunteja, ja nimenomaan se, että ruokahalu kyllä löytyy. Ja sillä joku oli perustellut joku lääkäristä, että minkä takia just ketiapiini on hyvä lääkitys masentuneelle, jolla on vaikeuksia nukkua, koska se helpottaa masennusoireisiin, mikä on järkyttävä. Se ehkä helpottaa niihin oireisiin, mutta niin kuin ei se millään tavalla paranna masennusta, ei se millään tavalla vie sitä pois, jos se tarvitsisi pahentaa sitä. Että mä, niin kuin, mä itse en mieluusti määräisi, jos mulla olisi mahdollisuus, mä kenellekään masentuneen määräisi ketipinoria. Siis mä en ole, josta on tullut semmoinen itse. Musta tuntuu, että kaikki vetää melkein ketipinoria, ketkä vetää jotain lääkkeitä, ne vetää ketipinoria, ne vetää sen 25. Niin. Sehän on alun perin, ei ketipinoria, sehän on skitsofrenian hoitoon jätöksuuntaiseen tulossa. Niin, ja koska se sivuvaikutus on unettava, niin sitä käyttää unilääkkeitä. Me käytetään tavallaan niin skitsofrenialääkkeen sivuvaikutusta auttamaan ihmisiä nukkumaan. Niin. Niin on, ja niin kuin just, että se ei poista myöskään uniongelmia, se vaan auttaa sua nukkumaan. Että niin kuin, ei ketipinoria kuitenkaan tarkoitus syödä unettomuuteen loppuelämää, mutta se niin kuin ikävä kyllä aiheuttaa kierteen, että sitten on vaan entistäkin vaikea päästä nukkumaan, kun on tottunut siihen. Tämä on ongelma, mikä mullakin on, kun mä käytän ketipinoria. Että ilman ketipinoria mä oon aivan täysin kyvytön nukkumaan tänä päivänä. Mutta sitten taas toisaalta mulle se on lääke, jota mä todennäköisesti tuun syömään vielä parikymmenen vuoden päästä. Ainakin kauhittain. Mulla tosiaan, mulla on kaksisuuntainen ja mulla on manian riski, psykoottisen manian riski olemassa. Mä oon nimenomaan se ihminen, joka kuuluu käyttää tuommoista lääkettä. Ja sitten että jatkuvasti kuulee sitä, miten ihmiset puhuu siitä, että musta tuli jo zombi, kun mä söin ketipinoria. Silleen niin, no minkä takia, no koska mun on ollut vaikea nukkua, silleen niin nimenomaan. Että se ei ole unilääke, mutta sitä käyttää unilääkkeen. Ja ketipinoria on vielä se, no huono, hyvä, miten sen sanottu oli se, että sitä annostahan voi kasvattaa ihan mielettömiin. Sehän aloittaa 25 milligrammasta, mutta sitä voi vetää vaikka 500. Niin, no mä itse syön 500-700 tänä päivänä. Et kun, kun sä totut sen 25, se on helppo nostaa 50, sitten 75. Se on niin helppo nostaa, koska se pystyy vetämään ihan hirveitä määriä. Ei mitään ongelmaa. Siis se siinä on, että eihän mulla 25 tekisi tänä päivänä yhtään mitään. No ei, että se on luokka karkkoa. Niin kuin jos joku syö sen 25 milliä ketipinoria tottumattomana, se on 20 minuuttia ja simahtaa. Mä syön sen 600 milliä ja mä oon edelleen 4 tunnin päästä ihan normaalisti hereillä. Että mulla meni, mä edelleen, mun täytyy käydä edelleen itse nukkumaan, vaikka mä syön sitä kuin paljon. Että kyllä mulla semmoinen tulee semmoinen uniresistanssi sen kanssa. Mulla tulee se ketipinor olo, kun mä syön sitä siinä kohtaa, kun mä oon ollut pari tuntia hereillä. Ja sen jälkeen mulla alkaa, niin kuin asioiden tekeminen alkaa olla vaikeaa, puhuminen alkaa vaikeutua ja keskittyminen alkaa vaikeutua. Musta tulee vähän vähän huolimaton helposti. Mä esimerkiksi joudun lopettaa kirjoittamisen siinä kohtaa. Sitten mä yleensä tein semmoisen jutun, että voi tehdä suurpiirteisesti. Ja sitten mä joudun mennä nukkumaan vielä, se on ikävä potentiaali kenellä tahansa nostaa, että unettomuuden takia nostettaisiin se lääke. Jos ketipinor olisi mulla unettomuuden hallinta, niin mä en olisi alkanut käyttää sitä uudestaan enää. Just sen takia, koska mä en haluaisi, että mun uni olisi riippuvainen lääkkeestä. Kun ei se poista sitä unettomuutta, ei se vaan poista sitä. Ja se on tosi hyvä lääke siihen, että kyllä se vie niin kuin ihmisiltä, joka ei muuten käytä lääkkeitä pienellä annostuksella, niin se sivuvaikutus on nimenomaan se, että sinua alkaa unettaa. Se on nimenomaan se huolestuttakin, että kun se on sivuvaikutus, ei se lääkkeen tehtävä. Ja silti se määrä todella helposti. Jos sä vähänkin sanot, että no, ei tule oikein uni, niin ne ota ketipinori, tämä on ihan pieni, 25, on tosi pieni annos, mikä on totta. Mutta kun se ei ole sen lääkkeen tehtävä, niin mitä sitä silti määrätään?
Joo, ja siis nimenomaan kun mä sanon, että ei se poista sitä unettomuutta, siis toki se akuutisti poistaa sen, mutta niin kuin, että ei, niin kuin ne syyt sen unettomuuden taustalla nimenomaan, ei ne lähde mihinkään. Että nimenomaan aiheutat just siinä sitten sen noidankehän, että syöt lääkettä, mikä auttaa sua nukkumaan, ja sitten kun sä oot syömättä sitä, niin sitten sun pääsee, että sulla on ne taustasyyt, miksi sä myös se, että sä oot myös tottunut nukkumaan ilman, että sun on tarvinnut edes yrittää rauhoittua ja nukkua. Jälleen mäkin toteaisin tähän varmaan, että terapialla pääsisi pidemmälle kuin ketipinorilla unettomuuden hoidossa. Niin pääsisi ottaa. Joo. Kuule, mun täytyy alkaa lopetella. Mun täytyy tänään vielä katsoa vielä livessä vielä seuraajien kanssa. Pitää katsoa 1,5 tunnin väittely ja siinä menee aikaa. Niin mun täytyy alkaa lopetella. Lähtee viemään koira pihalle, vaikka just sanoin, että kuinka mä vihaan lenkkeilyä, mutta siis Mutta sä masennut se on eri. koirana. Aina välillä täytyy tehdä uhrauksia. Mutta hei, yksi kysymys vielä. Oletko tietoinen tästä muutaman päivän nyt pyörineestä tästä kiusaamiskeskustelusta, mikä TikTokissa on pyörinyt TikTok-livessä? Olen seurannut. Mä olen vähän pihalla vielä siitä, mitä siellä on tapahtunut. Okei, koska niin kuin siinä meidän piti puhua siitä kiusaamisesta muutenkin ja niin kuin mä jopa niin kuin mietin, että se voisi olla aiheena ihan kiinnostava lähteä puimaan läpi, mutta musta tuntuu, että Otetaanko se ehkä ensi kerran aiheeksi? Voidaan ottaa se ensi kerran aiheeksi. Mä voin perehtyä tähän, koska mä oon vähän vielä pihalla, mitä on tapahtunut. joo, okei, koska se voisi olla oikeasti ihan hyvä. Se on myös jotain sellaista, mitä TikTok selkeästi kaipaa. Siis TikTok kaupaa sitä, että me räätätään kiusaamisesta. Joo, kyllä. Koska mä tietysti menen muualta räättämiseksi, vaan mä yritän olla asiallinen, mutta kiusaaminen on semmoinen, missä mulla lähtee niin lapanen. Se on ihan ymmärrettävää. Ja mut hei, nyt mä sanon sulle kiitos. Kiitos samoin. Ja laitetaan viestiä ja mietitään milloin seuraavaksi. Joo, tehdään sille. Yes. No niin, hei. Moikka. Okei, nyt viimeiset kysymykset ennen kuin minä pidän pikku tauon ennen kuin aletaan katsoa sitä väittelyä. Hei Kulta. Hei. Tee sinä touhuat. Mä oon nostanut, mikä mä ruokaus kulattisko. Okei. Oi oi. Oi oi oi. Jollain ketipionara pahantaa uniapnea-oireita, kun menee nenä kokonaan. Joo, ja siis ei. En kyllä uniapnea, en kyllä hoi. Tai uniapnea potilasta ei kyllä ketipinaralla lääkitsisi. Voin sanoa, että ketipinar tekee nukkumisesta tosi vastenmielistä. Voin sanoa, että ketipinar unet ei ole mukavat. Ne ei ole mukavat. Mistä johtuu, että jollain tulee todella punaiset silmät ketipinarista? En tiedä. En osaa sanoa. Siis mä polttaan tänkkiä, mutta ne ei vaan myönnä. Ei se ollut ketipinar, minkä takia ne kävi nukkumaan. Se live voisi tiivistää. Ihmiset, jotka vastustaa kiusaamista, ovat itse kiusaajia. Se on asia hyvä. Se on asia hyvä. Mutta hei, tosiaan, milloin me aloitetaan? Aloitetaan about tasalta. About tasan 8:00. Aloitetaan live, eli Jerry Lifts vastaan ylpeä vassari. Väittely YouTubessa. YouTuben puolella striimataan. Mitä tuolla noteseissa on sun takana? Tuonikaavio, mitä mä en ikinä käyttänyt, koska tämä kirja ei toteutunut. Se on mun juonikaavio. Kirjasta, joka ei toteutunut. Mutta niin, tosiaan YouTubeen. Jatketaan YouTubessa. Me ei enää ei pidetä noita, ei pidetä enää reaktiostriimejä TikTokissa. Mä vihaan noita random bännejä, mitä tulee koko ajan. Niin sinne sitten katsomaan Jerryä ja ylpeitä vassaria. Siis mikä väittely missä? Siis Jerry Liftsin ja Ylpeä Vassari viimeisin väittely. Katsotaan se YouTubessa noin 8:00. Ok, siellä nähdään. Joo. Mutta tosiaan, ai niin jo, mun YouTube-käyttäjähän on siis lappuhelvettikirjailija. Että löytyy linkki minun biosta.
Eiköhän me siellä olla jumissa muutama tunti jälleen kerran. Kenen kanavalla se on? Se on Jerryn kanavalla. Mutta hei, nähdään tuota pikaa. Hei hei ja nähdään kohta.